Hyvää alkuiltaa. Tervetuloa turvallisesti etätyössä. Mikä ja kuka sinua uhkaa, kuinka suojaudut meidän Tietoturva ry:n järjestämään verkkoseminaariin? Minä olen Kimmo Rousku, toimin Tietoturva ry:n hallituksessa jäsenenä ja toimin nyt sitten tämän meidän tilaisuuden myös moderaattorina ja myös pari sanaa tähän alkuun kerron tästä tilaisuudesta ja yleensä sitten tästä tilanteesta. Toimin siis Tietoturva ry:n hallituksen jäsenen roolissa tässä virkatyönä, niin olen DVV:ssä vahtipääsihteerinä, mutta nyt kommenttini ja kantani ovat kaikki tietysti yksityishenkilön näkökulmasta. Meillä on luvassa 4 todella mielenkiintoista esitystä eri näkökulmista, eri toimialoilta, mitä koronaviruspandemia on saanut aikaiseksi, mitä hyvää varmastikin, mutta minkälaisia huolia se on myös sitten nostattanut. Ja tulette, oikeastaan mennään tuohon vielä huomioitavan kohdan kautta. Eli tosiaan tilaisuus on julkinen. Me nauhoitamme tämän tilaisuuden kaikki esitykset, julkaisemme ne videona tuolla sivullamme. Eli kuka tahansa pääsee myös sitten tänne niitä myöhemmin katselemaan. Ja tässä käytettävässä tekniikassa, eli Teams Live Broadcast -tekniikassa on mahdollista nyt sitten myös esittää kysymyksiä ja katsotaan niitä sitten sopivassa vaiheessa. Ja sitten pakollinen mainoskohta tähän näin. Tämä on siis Tietoturva ry:n järjestämä maksuton avoin tilaisuus ja suosittelen niin henkilökohtaisesti kuin yhdistyksen jäsenenä niin liittymään Tiviaan, jota kautta pääsette myös sitten Tietoturva ry:n jäseneksi. Ja se, että miksi kannattaa liittyä, niin nimenomaan nykyaikana verkostoituminen, se on yksi tehokas keskeinen keino sen oman osaamisen ylläpitämiseen. Meillä on tulossa muitakin vastaavan tyyppisiä maksuttomia jäsentilaisuuksia, tarjolla maksullisia koulutuksia alennuksella. Ne edesauttaa muun muassa sertifiointien ylläpitämistä tai jos haluatte kehittää omaa sertifiointiosaamistanne, muita jäsenetuja löytyy kaikki tuolta tuon TVFI-jäsenedut linkin takaa. Meitä on reilu 700 ja tavoitteena on nyt sitten kasvattaa meidän jäsenistöämme. Eli kaikki turvallisuuden, niin tietoturvallisuuden, kyberin, riskienhallinnan, toiminnan jatkuvuuden, tietosuojan asiantuntijat, tervetuloa. Meillä on aloittanut myös tämmöinen tietosuojajaosto, jonka ensimmäinen kokous oli tämän viikon maanantaina. Tervetuloa myös siltäkin puolelta. Ja olemme kehittämässä toimintaa tietysti tarjoamalla uudenlaisia tilaisuuksia jäsenistölle ja niistä kuulee sitten meidän sivustojen eli muun muassa tuon tapahtumat-sivuston kautta lisää. No sitten itse johdattelen illan teemaan muutaman kalvon kautta. Uuden normaalin mahdollistajana, se on mielenkiintoista nähdä, mitä tämä uusi normaali tulee olemaan. Siitä on paljon käyty keskustelua, mutta veikkaan, että tähän palataan lähivuosina useampaankin kertaa. Tuosta löytyy tämän illan yksi keskeinen aiheuttaja, koronavirus. Toisaalta siinä vieressä on sitten mustajoutsen. Jossain yhteyksissä käytetään termiä, että onko koronaviruspandemia ollut tällainen mustajoutsen. Omasta mielestäni se ei ole ollut. Sehän ei ole kuitenkaan mitään täysin yllätyksellistä, vaan nimenomaan tämän tyyppisiä pandemioita on toki aikaisemminkin ollut. On puhuttu digiloikasta. Sitä on varmasti tehty ja tullaan tekemään. Mutta ennen kaikkea tämän turvallisuuden näkökulmasta, niin totta kai toiminnan jatkuvuuden ja sen kriittisen toiminnan varmistaminen on ollut varmasti tämän kevään keskeinen teema joka organisaatiossa. Ja on luonut aivan uudenlaista ketteryyttä kehittää tätä toimintaa. Päätehtävässäni olemme toteuttaneet vajaa 10 erilaista työpaja muuta verkkolähetystä viimeisen reilun kuukauden aikana ja kyselemme yleensä siellä, että miten tämä tilanne on organisaatiossa sujunut.
Ja ensimmäinen kysymys on liittynyt siihen, että miltä tämä työskentely poikkeusolossa on vaikuttanut. Ja kyllä se on oikeastaan hyvinkin hämmästyttävää, kuinka hyvin tämä kaikki on mennyt. Tuossa on vajaa 100 vastaajaa, joista noin neljännes, lähes kolmannes on todennut, että erinomaisen hyvin. No, jos asiat menee hyvin, niin eikö silloin niitä asioita kannata myös jatkossakin normaalioloissa pyrkiä hyödyntämään? Sen sijaan digitaalinen turvallisuus, riskienhallinta, tietoturvallisuus, kyberturvallisuus, jatkuvuus, tietosuoja. Asiantuntijat näkevät tämän kehittyneen hieman huolestuttavampaan suuntaan. Toki moni on nähnyt asioiden pysyvän samana. Joissain organisaatioissa tämä on parantanut tilannetta jonkin verran. Varmasti yksi syy on ollut se, että myös johto on herännyt siihen, että nyt olemme joutuneet vähän säätämään meidän toimintamalleja ja parannetaan samalla sitten turvallisuutta, etenkin kun asiat on ollut vahvasti mediassa myös esillä. Suomi on menestynyt hyvin. Tuossa Eurofoundin tutkimuksessa, johon tuolta löytyy linkki, niin Suomessa loikattiin eniten aktiivisimmin etätöihin. Miksi? No, koska me voimme. Meillä on kyvykkyys, halukkuus, mahdollisuus tehdä tämän tyyppisiä toimintoja. Tämä meidän teknologinen kyvykkyytemme on tämän mahdollistanut. Sen sijaan noin muut kohdat, joissa katsellaan, ketkä ovat tyytyväisimpiä yleensä tilanteeseen, niin myös täällä Suomi on kärkipäätä. No, mehän olemme myös samalla maailman onnellisin kansa, taitaa olla jo kolmatta vuotta putkeen. Ja tuossa näkyy, että alueellisesti EU-alueessa alueella aikamoisia eroja tämän etätyön yleistymisen osalta on ollut. Ne maat, joilla on teknologinen kyvykkyys, ovat digivaltioita, ovat tietysti kärkisijoillaan. No sitten tämmöinen kevennys vuoden ilmiöiden voittajaksi. Eli kun vuoden loppupuolella mietitään, että ketkä ovat tämän vuoden vaikuttajia, niin yksi vaikuttaja on varmasti COVID-19. Se on maailman merkittävin CDO ja monia muitakin ilmiöitä aikaansaanut asiaa. Tätä on turha kyseenalaistaa. Totta kai toivottavaa olisi, että tämmöinen samanlainen ilmiö olisi saatu aikaan kenties hieman muilla keinoilla. No sitten tämä on luonut uudenlaisia haasteita, uhkia. Näistä meidän seuraavat huippuasiantuntijamme tulevat kertomaan lisää. Sinä päivänä, kun nämä asiat lähtivät helmi-maaliskuussa liikkeelle, alkoi myös näiden erilaisten uhkien kasvu huijausviestien muodossa ja tuntuu vain koko ajan osittain vauhti kiihtyvän. Ja nostan vielä loppuun tähän muutaman asian, jotka itselläni ovat nousseet selvästi esille. Eli riskienhallinta, nyt kun on kiire, onhan varmasti pystytty riskejä riittävästi uhkia tunnistamaan, ottamaan niitä haltuun. Samoin entä sitten, kun palataan normaalitoimintaan, palveluiden saatavuuden takaaminen, onhan ollut kapasiteettia, on henkilöstön saatavuus huomioitu. Mehän ollaan tietoliikenneverkkojen osalta pärjätty erinomaisen hyvin Suomessa. No, tietoturvallisuus on varmasti se keskeisimpiä osa-alueita ajatellen sitä, kuinka paljon me nyt etänä kotona teemme asioita, käsittelemme henkilötietoja, salassa pidettäviä asiakirjoja, miten pystytään siitä huolehtimaan turvallisesti siellä kotiympäristössä. Kyberturvallisuus, niin kuin totesin, onneksi meillä on tietoliikenneverkot yleensä netti toiminut hyvin. Tosin kesää seuraa talvi. Ja esitänkin kysymyksen, is corona winter coming? Millainen se sitten onkaan? Ja viimeisenä tietysti tietosuoja. Nyt kun kotioloissa käsitellään myös henkilötietoja, niin on äärimmäisen tärkeää huolehtia noudattaa niitä työnantajan ohjeita henkilötietojen käsittelyyn liittyen. Mukaan luettuna myös mahdollinen houkutus omien laitteiden käyttämiseen. Noudatetaan niitä annettuja ohjeita. Eli ollaan nyt siinä tilanteessa, että käytännössä turvallisuuden eri osa-alueilla mahdollistetaan tämä toiminta. On se sitten kyberturvallisuutta, riskienhallintaa. Niiden avulla me mahdollistetaan tämä luottamus, mahdollistetaan toiminta. Ja ne, jotka meitä nyt uhkaa perinteisten verkkorikollisten toimijoiden ohella, on erilaiset inhimilliset erehdykset, kiire ja stressi. Ja näistä kaikista varmaan
kuulemme sitten hetken kuluttua lisää. Ja nyt sitten tämän jälkeen seuraavaksi niin otamme puheyhteyden, nimenomaan erikseen puheyhteyden Jarno Limnelliin. Meillä on ollut tämän meidän lähetyksemme tuottamisessa hieman haasteita, ja Jarno pitää esityksensä meille vähän eri tavalla äänen osalta niin, että kysytään, kuuleeko Jarno. Ja viimeisenä tietosuoja. Hyvin kuuluukin, mä mutetin sut tuosta. Voi, miksi? joo, juuri näin. Niin ei muuta kuin me laitetaan täältä esitys päälle ja sitten voi sanoa, että virtuaalinen lava. Miten sinä nyt kuulut kahdessa paikassa samaan aikaan? No kyllähän sä tiedät, minkälainen multitaskaja mä oon. Mä oon vielä saatan olla myös kolmannessakin paikassa, mutta sä et nyt tiedä, että mikä identiteetti on aina missäkin. Mutta täällä on se niin kuin real live, Kimmo. Ole hyvä, meillä on esitys tässä näkyvillä. Miksi etätyöstä on tullut nyt niin tärkeää? Mitä siinä on huomioitavaa? Ole hyvä. Nyt on tuo esitys. Kyllä. Mutellaan. Hyvä. Oikein hyvää iltapäivää myöskin minun puolesta. Olen Jarno Limnell ja kun tässä etämoodissa ollaan ja verkon kautta nyt ollaan kokoonnuttu tähän tilaisuuteen, niin on aina hyvä kertoa, että fyysisesti olen tällä hetkellä itse Espoon Leppävaarassa, joka näyttää suhteellisen aurinkoiselta. Meillä on myös Aalto-yliopistossa, viitaten tuohon, mitä Kimmo äsken puhui ja toi mielenkiintoisia tuloksia esille, niin siirrytty nopealla aikataululla itse asiassa koko yliopiston opetus verkkomaailmaan, ja niin ei ole koskaan aikaisemmin tapahtunut. Ja näin muutaman kuukauden koetuksen jälkeen, niin täytyy sanoa, että yllättävän hyvin asiat ovat sujuneet ja opiskelijatkin ovat olleet ihan tyytyväisiä. Välillä tuntuu toki vähän oudolta niin kuin tällä hetkellä, kun en ketään teitä näe, ketkä tätä luentoa tai esitystä kuuntelevat, mutta itse asiassa tuossa kollega professori kertoi, että hän on laittanut tuonne näyttönsä taakse tyttärensä pehmoleluja ikään kuin yleisöksi, ja että tulee edes jonkinlainen tämmöinen tunnelma siitä, että yleisöä on. Mutta joka tapauksessa niin tervetuloa myöskin minun puolesta. Tuossa on minun jälkeen vielä useampi esitys ja tiedän, että arvon kollegat menevät tarkemmin vielä yksityiskohtiin, mutta on hyvä ymmärtää nyt hieman ehkä laajemminkin, että minkälaisen muutoksen keskellä ei pelkästään koronan osalta me tällä hetkellä elämme ja minkälainen vaikutus sillä on yritysten ja organisaatioiden toimintaan. Vaihdetaankin mua. Toivottavasti tarkoitit kalvoa. Kyllä. Vaihdettu. Eli uusi kalvo näkyy täällä jo suorassa lähetyksessä. Selvä. Se ei näy nyt täällä minulla, vaikka olen suorassa lähetyksessä. Eli miksi etätyöstä on nyt tullut, niin kakkoskalvolla ollaan. Tässä on verkon kautta, jos katselet, niin on noin minuutin viive. Aha, se johtuu siitä. Selvä. Mutta mennään eteenpäin. Tuossa oli aika mielenkiintoinen havainto hiljattain, ihan tutkittua tietoa, että miten moni suomalainen nyt käytännössä etätöitä tällä hetkellä tekee. Ja niin kun minulla ainakin pisti silmään tuossa Kimmon alkuesityksessä se, että noin 95% itse asiassa vaikutti ihan tyytyväiseltä.
Ja toisaalta kun katsoo esimerkiksi tämän päivän Yleisradion uutisia, niin siellähän itse asiassa peräänkuulutetaan jo jotkut vanhemmat sitä, että voisiko kouluviikko jatkossa olla niin, että ollaan osa kouluviikosta fyysisesti läsnä koulussa ja osa sitten tehdään etätöinä niin kuin, tai etäopiskeluna ihan niin kuin monessa yrityksessä tapahtuu. Ja minun mielestä ihan aiheellista hyvää pohdintaa. Ja vaikka tämä uutisointi nyt tähän koronatilanteeseen vaikuttaa yleensä varsin negatiiviselta ja huonolta uutisilta, niin sanoisinpa, että kyllä tämä koronatilanne on opettanut meitä nyt pakon edessä ja pidän sitä hyvänä asiana käyttämään sitä teknologiaa, mikä meillä on ollut käytössä. Ja toisaalta niin ehkä saaneet myöskin ihmiset ymmärtämään sen, että miten vahvasti tämä verkkomaailma on jo ylipäätänsä läsnä tänä päivänä ja toisaalta mitä mahdollisuuksia se antaa eri mahdollisuuksien tai eri asioiden tekemiseen. Toki sitten myös ne niin sanotut ei niin mukavat asiat, kuten rikollisuus, niin on yhä enemmän myöskin täällä verkkomaailmassa läsnä. Ja kun tässä vahvasti myös yrityselämässä toimii ja eri yritysten kanssa on asiaa keskusteltu muun muassa hallituksissa viime aikoina, niin kyllä kaikkia tuntuu tällä hetkellä kovasti puhututtavan se, että mitkä asiat nyt tulevat työnteossa muuttumaan koronan myötä ja mitkä eivät tule. Mitkä säilyvät sitten ennallaan ja tähän nyt ei varmasti kenelläkään ole tällä hetkellä vielä aukotonta vastausta, mutta näitä pohdintoja tullaan kyllä käymään ja jokainen organisaatio tietysti omistakin lähtökohdistaan. Mutta toisaalta on voinut havaita myöskin sen, että ne organisaatiot ja yritykset, jotka ovat huolehtineet tietoturvastaan, esimerkiksi kouluttanut omaa henkilöstöään, hankkineet siihen liittyvän riittävän turvallisuusteknologian, ovat laittaneet tietoturvapolitiikkansa kuntoon, niin kyllä ne yritykset ja organisaatiot saavat nyt sen panostuksen, ajallisen ja rahallisen panostuksen nyt korona-etätyöaikana niin moninkertaisesti takaisin. Eli voi sanoa, että varautuminen on todellakin kannattanut. Ja sitten toisaalta ne, joissa organisaatiot ja yritykset, joissa näitä asioita ei ole otettu vakavasti, niin maksavat kyllä nyt pahimmillaan kovaakin hintaa. Vaihdetaan kuva. Kalvo vaihdettu. Hyvä. Ajattelin tähän alkuun ottaa, kun monesti kysytään esityksen lopuksi, että mistä voi sitten lukea lisää näistä asioista ja mitkä on sellaista ajankohtaista tietoa, niin ottaa itse asiassa kolme suositeltavaa lukukohdetta, jotka on niin sanotusti ilmaiseksi saatavilla. Itse asiassa nämähän asiat, kun me puhutaan verkkomaailmasta, tietoturvasta, etätyöstä, ylipäätänsä toiminnasta täällä digitaalisessa maailmassa, niin ne ovat tämän päivän maailmassa niin sanotusti korkean politiikan asioita, osana maailmanpolitiikkaa ja siellä tapahtuu varsin isoja liikkeitä tällä hetkellä. Ja nyt myöskin kun me puhumme etätyöstä ja internetistä ja internetin tulevaisuudesta, niin se on asia, mikä puhututtaa kansainvälisiä asiantuntijoita tällä hetkellä paljonkin. Oikeastaan vain yhdestä asiasta ollaan samaa mieltä ja se on se, että nykymuotoinen internet on todennäköisesti kovin erinäköinen 5 vuoden päästä. Ja siihen liittyen näin suomalaisittain eilen tarkistettiin mielenkiintoinen Juha Kukkolan Digital Soviet Union väitöskirja maanpuolustuskorkeakoululla, jossa käsitellään tätä Venäjän oman internetin rakentamista ja siihen liittyviä niin poliittisia, kulttuurisia kuin sotilaallisiakin näkökulmia. Ja tuohon kannattaa kyllä tutustua, jos yhtään aihe kiinnostaa. Ja vähän samasta aihepiiristä Martti J. Kari Jyväskylän yliopistosta väitteli viime syksynä. Vaihdetaan kuvaan.
Toinen mielenkiintoinen ja suositeltava lukeminen on tässä näkyvä Maailman talousfoorumin hyvin tuore julkaisu. Taisi tulla sähköpostiini toissa päivänä, kuulun Maailman talousfoorumin asiantuntijaverkostoon, ja sieltä tulee aina mielenkiintoisia raportteja. Ja tässä raportissa, joka on siis kaikille julkinen, niin kuvataan hyvin sitä, että millä tavalla tämä koronatilanne on vaikuttanut ja myös pakottanut meitä vahvasti luottamaan tähän digitaaliseen infrastruktuuriin, digitaaliseen talouteen, yhtä lailla niin sanotusti täällä maailmanpolitiikan osalta kuin sitten ihan organisaatiossakin. Ja tuo on varsin napakka hyvä raportti lukea ja tutustua, antaa pohdinnan aihetta. Vaihdetaan kuva. Nostan siitä kuitenkin nyt 5 asiaa esille, jotka tuossa raportissa nousevat. Ensinnäkin, niin kun me puhumme tästä digitaalisesta maailmasta, mihin Kimmokin tuossa aiemmin viittasi, niin me puhumme yhä enemmän niin sanotusti sietokyvystä. Ja miten sellainen sietokykyisen kulttuuri, kuten esimerkiksi meillä oli nyt juuri ennen tämän tilaisuuden alkua hieman haasteita saada nämä yhteydet toimimaan kaikkinensa, niin miten siitä kuitenkin selvittiin vaihtoehtoisin keinoin. Ja se on syy siihen, miksi minä aina Kimmolle täältä välillä sanon, että vaihda kuva, mutta nyt älä Kimmo vaihda. Toinen on se, että osataan myös määritellä ne keskeiset kriittiset suojattavat, esimerkiksi tietoomaisuus, jota ollaan suojaamassa, ja ne palvelut, jotka ovat niitä niin sanotusti tärkeitä kohteita. Nämä on hyvin vahvasti johtajuuteen liittyviä asioita, niin kuin tuo kolmaskin asia. Eli miten, kun otetaan uusia asioita käyttöön, siirrytään uuteen vaikka etätyömoodiin, niin miten siinä riskien hallinta pidetään mukana ja toisaalta huolehditaan siitä, että riskipohjainen päätöksenteko myöskin säilyy. Jatkuvuussuunnitelmia on syytä luonnollisesti päivittää tämän myötä, ja sitten kun puhutaan digitaalisesta turvallisuudesta, niin tämä ekosysteemiajattelu eli kumppanit ovat hyvin keskeisessä asemassa. Ja kolmas asia, tai kolmas lukusuositus vielä, vaihdetaan nyt Kimmo kuva. Tämä on tämän aamun Yleisradion uutisesta. Kun turvallisuusasioiden parissa on tullut työskenneltyä oikeastaan koko työurani puolustusvoimissa upseerina akateemisessa maailmassa ja liikemaailmassa, niin olen kyllä sen havainnut, että me suomalaiset ollaan varsin hyviä tässä pragmaattisessa turvallisuudessa, eli tekemään asioita. Mutta se, missä meillä on parannettavaa, niin se on tämä tunnepuoli. Ja nyt täytyy kyllä erikseen vielä painottaa tälle asiantuntevalle yleisölle sitä, että turvallisuus on aina myös henkilökohtainen tunnetila. Ja nyt erityisesti tässä koronakriisin aikana niin tämä henkinen sietokyky on joutunut koetukselle. Mutta sanoisinpa, että suurimpaan koetukseen tämä henkinen kriisinsietokyky myös tämän koronan aikana, niin se on itse asiassa vasta edessäpäin. Ja millä tavalla nyt myöskin liittyen tähän etätyöhön, että millä tavalla ihmisten tunnetiloista ja ihmisten myös siitä turvallisuuden psykologisesta kokemuksesta huolehditaan ja henkisestä jaksamisesta ja hyvinvoinnista, niin on aivan keskeinen osa myöskin tietoturvaa ja ylipäätänsä turvallisuutta. Esimerkiksi Iso-Britanniassa tehtyjen tutkimuksien mukaan niin ihmiset tekevät virheitä tuolla täällä verkkomaailmassa kaikkein eniten keskiviikkoiltapäivisinä. Ja se on yksinkertaisesti siitä syystä, että, ja ilman siis koronaakin, se on sen takia, että keskiviikkoiltapäivänä ollaan yleensä keskellä työviikkoa, ollaan väsyneitä, vähän stressaantuneita, edellisestä viikonlopusta on aikaa ja seuraavaan viikonloppuun on aikaa, ja silloin ollaan niin sanotusti tällaisessa tilassa, että helpommin tehdään riskejä. Ja
sama asia kyllä koskee nyt tätä koronatilannetta, että mikä on se vireys- ja asennetaso vaikka siellä kotona ollessaan erilaisten Teams- ja muiden palaverien keskellä, että miten siitä henkisestä hyvinvoinnista ja siitä sietokyvystä kyetään huolehtimaan. Ja tämä on tietysti ihan vahvasti myös yhteiskunnallinen asia ja tuossa on siihen liittyvää luettavaa. Vaihdetaan Kimmo kuvaan. Kimmo antoi minulle otsikon, joka alkaa kysymyksellä, että miksi etätyöstä on tullut nyt niin tärkeää. Mä jäin tätä miettimään, että miten tämä voi niin sanotusti vastauksen tiivistää. Ja tiivistän sen oikeastaan vastaamalla, että siksi tästä etätyöstä on nyt tullut niin tärkeää, että vaikka fyysinen lähelläolo, fyysisesti työpaikalla olo ja eräänlainen fyysinen liikkuminen on nyt rajoitettua ollut ja on vielä tälläkin hetkellä, niin se tarkoittaa kuitenkin sitä, että yhteiskunnan ja yritysten sekä organisaatioiden pitää kuitenkin toimia. Ei me voida niin sanotusti tiputtaa hanskoja tässä tilanteessa, puhumattakaan ihmiselämästä. Ja silloin me ollaan niin kuin alun kuvat ja taulukot hyvin näyttivät, niin osoittivat sen, että meillä on ollut tätä resilienssiä tässä suomalaisessa yhteiskunnassa. Ollaan nyt jouduttu tai paremminkin päästy käyttämään sitä teknologiaa, joka meillä on ollut jo olemassa. Eli siksi etätyöstä on tullut tärkeää, että asioiden pitää jatkua, vaikka maailma ympärillä muuttuu. Ja tämä tietysti uusi tilanne edellyttää uudenlaisia tapoja ajatella ja toimia. Vaihdetaan kuva. Ja tämä liittyy etätyö, korona, laajemminkin tähän moderniin turvallisuusajatteluun, josta on ollut jo puhetta luonnollisesti ennen tätä koronakriisiäkin. Ja kun samalla puhutaan vahvasti luottamuksesta ja turvallisuuden ja luottamuksen välisestä yhteydestä, niin kyllä minä näen, että nämä neljä kysymystä on nyt keskeisiä tällä hetkellä niin etätyöhön kuin laajemminkin turvallisuuteen yrityksissä ja organisaatioissa. Eli se, että miten ylläpidetään operatiivinen toiminta, että ei lamaannuta, vaan kyetään löytämään vaihtoehtoisia keinoja yhtä lailla etätyön kuin vaikka bisnesmallien muuttamisen myötä. Jos ajatellaan, että tietyt alkoholin tuottajat ovat nyt siirtyneet nopeasti tuottamaan käsidesiä ja tekevät sillä hyvää bisnestä, niin näyttää siltä, että operatiivinen toiminta myös kriisin aikana toimii. Hyvin keskeisiksi kysymykseksi on nyt noussut tämä, että miten huolehditaan niin organisaatio- kuin henkilötasolla tästä henkisestä ja toiminnallisesta sietokyvystä. Sanoisinpa, että tässä tilanteessa johtamistoiminnassa luultavasti tärkeimpiä asioita, mitä organisaatioissa ja yrityksessä on, niin on psykologisen turvallisuuden tunteen tuottaminen. Miten noustaan tästä kriisistä mahdollisimman nopeasti ja pienin tappioin, hyvin laaja yhteiskunnallinenkin kysymys. Ja toisaalta ei meidän kaikkia tarvitse itse oppia tai keksiä, vaan on hyvä seurata niin muita organisaatioita kuin valtioitakin, että miten eri strategiat toimii ja ottaa niistä sitten ainakin ne plussa-asiat omaan valikoimaan. Vaihdetaan kuvaa. Eli kun puhutaan turvallisuudesta ja etätyöstä, niin kuten sanoin, arvon kollegat varmasti tuo esille näitä teknisiä ratkaisuja, tuo esille myös näitä erilaisia haittavaikutuksia, kuten esimerkiksi miten verkkorikolliset ovat tietyillä taktiikoilla nyt aktivoituneet. Mutta minä korostaisin kyllä tässä näiden teknisten välineiden ja yhteyksien lisäksi niin varsin vahvasti tätä psykologisen turvallisuuden ja luottamuksen tunteen merkitystä ja itse asiassa tämän merkityksen voimistumista. Ja näen tämän kyllä samalla myös laajemmin yhteiskunnallisesti asiana, että jos tässä tilanteessa nyt niin sanotusti apatia saa valtaa, epätoivo saa
valtaa, niin huonolta näyttää tulevaisuus. Kyse on enemmänkin siitä, että miten sopeutumiskykyisiä me nyt psykologisesti olemme tähän tilanteeseen, miten meidän työmotivaatio esimerkiksi etätyössä kyetään pitämään yllä muutenkin kuin turvallisuuden näkökulmasta, kun siinä esimerkiksi lapset on ympärillä ja huoli omasta taloudellisesta ja yrityksen taloudellisesta tilanteesta kasvaa. Ja aivan avainasioita tässä kyllä ovat erilaiset johtamisen keinot. Turvallisuus on yhä vahvemmin viestinnällinen asia. Ja sitten myös, mikä on nyt ollut mielestäni viime aikoina hyvin julkisuudessa esillä, niin tämä henkisen ja fyysisen hyvinvoinnin yhteys, mikä esimerkiksi täällä Espoossa on näkynyt niin, että ihmiset ovat suoraan sanoen menneet yhä enemmän metsään, menneet luontoon, mitä on pidettävä hyvänä asiana myös henkisen toimintakyvyn kannalta. Vaihdetaan kuva. Ja kun puhutaan tästä toimintakyvystä myöskin etätyöskentelyssä ja nyt tästä sietokyvystä, jota siis koetellaan koronankin osalta, uskaltaisin veikata vielä pitkään, niin on hyvä huomata, että itse asiassa kaikkein tärkein se objekti, jota tässä tulisi miettiä, niin on nimenomaan ihmisen taso. Me helposti ajattelemme näitä asioita kovinkin isolla kuvalla kansainvälisesti yhteiskunnan, instituutioiden, yhteisöjen, organisaatioiden tasolla. Mutta jos niin sanotusti se yksilötaso, eli jokainen ihminen, ihmisen omat tarpeet ja sen huomioiminen sekä myöskin tietotaito ja osaaminen eivät ole oikealla tasolla, niin se heijastuu kyllä näihin kaikkiin muihinkin tasoihin. Ja tämä viittaa vahvasti myös nyt siihen viestinnän merkitykseen. Kun tässä nyt tätä korona-aikaa on eletty ja itse kukin esimerkiksi seurannut näitä hallituksen tiedonantoja ja tiedotustilaisuuksia, niin kyllähän se ensimmäinen kysymys, vaikka kuinka yhteiskunnallisesti ajattelee, niin ihmisillä on yleensä, että no miten tämä minuun vaikuttaa? Miten minun elämä muuttuu? Mitä minun pitää tässä nyt ottaa huomioon? Ja tämä on mielestäni tärkeä asia nyt huomioida myös, kun puhutaan etätyöstä ja erilaisista organisaation ratkaisuista ja toiminnasta, niin kuin positiivisella tavalla ihmiset ovat hyvin ihmis- ja itsekeskeisiä, ja silloin sen myös toiminnan tulee lähteä siltä pohjalta. Vaihdetaan kuva. Ja hyvä on tietysti myöskin mainita se, että kun puhutaan tästä henkisestä sietokyvystä myös turvallisuuden näkökulmasta, niin sehän on ollut jo pitkään meillä suomalaisessa yhteiskunnassa yksi meidän elintärkeä toiminto. Eli se sellainen toiminto, joka on aivan välttämätön yhteiskunnan toiminnolle. Vaihdetaan kuva, Immo. Ja hyvä on tietysti huomata, että kyllä minä näen ainakin, kun katson laajemmin nyt tämän vuosikymmenen turvallisuuteen ja sen tulevaisuuteen, niin uskaltaisin sanoa, että yhä vahvemmin turvallisuus ja luottamus tulee näyttäytymään nimenomaan tämän sietokyvyn näkökulmasta. Ja se kannattaa minun mielestä myös hyväksyä, että erilaisia ongelmia, haasteita, häiriöitä tuppaa tulemaan, mutta niistä ei saa lamaantua. Ja ne, jotka kykenevät näissä ongelmatilanteissa toimimaan, löytämään ratkaisuja ja pitämään sen henkisen vireystilan hyvänä, niin sanoisin, että siinä on laajemminkin ajateltuna yhteiskuntien ja organisaatioiden ja yritysten yksi ihan selkeä menestystekijä, koska kriisit eivät tällä vuosikymmenellä tule koronaan jäämään. Vaihdetaan kuva. Hieman samalla tavalla, kun on tullut ajateltua tätä digitaalista turvallisuutta tai kyberturvallisuutta, niin minä luulen, että jollain aikajänteellä me tullaan luopumaan tästä koko kyberturvallisuuden sanasta. Me puhutaan turvallisuudesta, jossa nämä digiteknologia, kyberasiat on erottamattomasti läsnä, eikä niitä pidäkään ikään kuin erottaa omaksi kokonaisuudekseen. Ja nyt kun sanoin alussa, että tässä
ollaan uudenlaisessa tilanteessa. On ollut mielenkiintoista havaita näitä erilaisia termejä, mitä käytetään. Puhutaan uudesta normaalista, seuraavasta normaalista, melkein normaalista. Niin minä luulen, että yksi vaikutus tulee olemaan se, että ehkä tämä niin kuin käsitteellisesti etätyön käsite tulee tässä lähitulevaisuudessa häilymään. Se on työtä. Me tehdään sitä työtä missä tahansa. On se sitten verkkoyhteyksien kautta fyysisesti työpaikalla. Ja minä luulen, että tämä koronatilanne päinvastoin niin kuin joustavasti opettaa meitä työskentelemään yhtä lailla etänä kuin muuallakin. Ja ehkä tästä etätyöstä tullaan sitten jopa luopumaan. Vaihdetaan kuva. Ja sama on ollut mielenkiintoista havaita, että aina lähtien meidän eduskunnasta, jossa pohditaan tällä hetkellä sitä, että millä tavalla kenties jatkossa äänestetään etänä, niin se kuvastaa hyvin tätä ajan henkeä, että tässä joudutaan sopeutumaan uuteen. Samalla myös nyt menemättä tähän eduskunnan etääänestämiseen sen enempää sisään, siihen olen juuri itse asiassa lausuntoa sinne kirjoittamassa, niin kyllähän turvallisuusnäkökulmat nousevat aivan keskeisiksi. Jos ajatellaan, että meidän keskeinen lainsäädännöllinen instituutio jatkossa etäyhteyksiin suorittaa äänestyksiä, niin kyllä siinä turvallisuusasiat nousevat hyvin keskeiseksi. Vaihdetaan kuva. Kuten myöskin uutta normaalia, ja luulen, että tähän tulevat luennoitsijat tämän illan aikana palaavat, niin tämä on sitä uutta normaalia, mitä Europolinkin tässä hyvässä kuvassa niin näkyy. Ja minun mielestä se niin kuin tärkein viesti tässä kuvassa on se, että miten vahvasti tämä fyysinen maailma ja digitaalinen maailma yhdistyy, sulautuu ikään kuin yhdeksi kokonaisuudeksi. Ja silloin myös turvallisuuden näkökulmasta ollaan sitten fyysisesti liikkeellä tai verkkomaailmassa liikkeellä, tehdään työtä, vietetään vapaa-aikaa, pelataan pelejä, käytetään erilaisia suoratoistopalveluita tai mitä tahansa muuta, niin tämä ikään kuin hämärtää näitä erilaisia toiminnan raja-aitoja myöskin, ja silloin se tarkoittaa, painetaan tässä enteriä, Kimmo, ja se hämärtää silloin myöskin yhä enemmän sitä, että mitä itse asiassa, mikä on sitä työtä ja mikä ei. Ja nämä on tietysti isoja kysymyksiä, mitä tällä hetkellä pohditaan, että mikä ylipäätänsä työn tulevaisuus on. Vaihdetaan kuva. Mutta hyvät naiset ja herrat, otan vielä hyvin lyhyesti tähän loppuun kolme huomiota, joita on nyt erityisesti vähän laajemmin tätä etätyötä ja koronatilannetta ajatellen, niin täytyy sanoa omassa mielessäni viime aikoina ollut, kun tässä niin sanotusti kansallista etätyöpäivää on kohta 3 kuukautta vietetty. Vaihdetaan kuva. Ensimmäinen asia on se, että me monesti kun puhumme etätyöstä tai ylipäätänsä tästä digitaalisesta turvallisuudesta, niin me ajattelemme sitä teknologiaa, teknisiä ratkaisuja, sitä, että me emme klikkaa vääriä linkkejä. Meillä on riittävät suojatut ja varmennetut etäyhteydet ja niin edespäin. Mutta tämä korona-aika on osaltaan myös korostanut entisestään tätä digitaalisen maailman informaatio-ulottuvuutta. Tässä voisi ehkä vähän viitata myöskin tuonne Venäjään. Siellähän ei puhuta kyberistä. Siellä puhutaan tästä digitaalisesta maailmasta informaatiotilana. Ja syy siihen, miksi Venäjä nyt tätä omaa internettiä on rakentamassa, niin jos oikein mutkat suoriksi johtopäätöksen laittaa, niin on se, että siellä valtiojohto haluaa kontrolloida sitä tietoa, mitä ihmisillä näytetään. Eli hallinnoida sitä informaatiotilaa. Ja kyllähän tässä tällä hetkellä on laajemminkin käynnissä tämmöinen globaali tarinoiden taistelu, jossa muun muassa Yhdysvallat ja Kiina kovasti esittää erilaisia argumentteja siitä, että
mistä tämä koronavirus on ylipäätänsä peräisin ja minkälaisia vaikutuksia sillä on ja kuka on toiminut hyvin ja kuka huonosti. Mutta tietysti on helppo puhua tämmöistä disinformaatiosta, että kaiken maailman puppua tuolla sosiaalinen media on täynnä. Mutta pahimmillaan on voinut huomata, että tässä koronatilanteessa niin väärä tieto voi tappaa. Ja jos tieto ei ole oikein tai toimitaan väärän tiedon pohjalta, jopa niin, että Yhdysvaltain presidentti kertoo vääriä hoitotapoja ja sen perusteella ihmisiä kuolee, niin kyllä se osoittaa minun mielestä tämän informaatioajan oikean tiedon, oikean tietolähteiden ymmärtämisen ja tiedon luotettavuuden ja eheyden merkityksen. Ja uskon, että tämä tulee entisestään voimistumaan. Vaihdetaan kuva. Toinen asia, mikä on noussut nyt myöskin etätyöhön liittyen yhä vahvemmin esille, kun näitä erilaisia palveluita käytetään, vaikka nyt tämmöisiä video- telekonferenssipalveluita. Ja vaikka olette varmasti moni lukeneet Zoomin heikkouksista tai joistain muista heikkouksista, niin herää nyt kyllä myös täällä Euroopassa se kysymys, että kehen ja mihin palveluihin ja toimintoihin voi ylipäätänsä luottaa. Ja tässä on kyllä nyt korostuneesti noussut tämä jo aiemminkin jonkin verran puhuttu digitaalisen turvallisuuden ja ylipäätänsä teknologian omavaraisuusaste, joka on minun mielestäni vasta ollut tämä keskustelu siis digitaalisesta omavaraisuudesta niin aika alkutekijöissään, mutta luulen, että tämä keskustelu ja toivottavasti myös poliittiset sen mukaiset päätökset tulevat nyt kyllä voimistumaan. Ja totta kai yhtä lailla kun nyt valtioneuvosto on tehnyt päätöksen, että 100 miljoonalla hankitaan varautumisen takia uusia hengityssuojaimia, niin kun mietitään seuraavaa pandemiaa, joka voi olla niin sanotusti kyberpandemia, niin kyllä meidän on vakavasti Suomessakin pohdittava sitä, että mikä on kriittisen teknologian ja tietoturvateknologian omavaraisuus ja miltä osin, koska se on keskeinen osa meidän kansallista turvallisuutta ja ennen kaikkea myös kansallista taloudellista kilpailukykyä. Vaihdetaan kuva. Ja kolmas asia, niin on ehkä vähän huonokin sanoa, mutta kyllä sitä turvallisuusalan ihmisenä mielenkiinnolla tietysti seuraa, että kun varautumisesta voidaan puhua, sitä voidaan harjoitella, sitä voidaan tehdä, mutta sitten kun se kriisi iskee, niin se on vasta se todellinen paikka, ikään kuin reality check, jossa sitten testataan nämä käytännön suunnitelmat ja toiminnat. Ja tämä on minun mielestä myöskin tärkeä jokaiselle organisaatiolle huomata, että tämä kriisi on mahdollisuus oppia, mahdollisuus uudistua. Ja nyt havaitut erilaiset heikkoudet esimerkiksi, niin kyllä niitä kannattaa kirjailla jo nyt vahvasti ylös ja sitten myöhemmin ottaa oppia. Vaihdetaan kuva. Ja kun tästä luottamuksesta on tullut se vahva termi jo paljon ennen koronaa ja sen merkitys turvallisuuden näkökulmasta korostuu minun arvion mukaan jatkossa yhä enemmän, niin kyllä minä näen, että luottamukseen liittyy tämä resilienssi jatkossa yhä enemmän. Eli luottamus on myös epävarmuuden sietämistä ja kykyä toimia siinä tilanteessa, kun asiat eivät mene suunnitellusti. Eli on luottamus sekä omiin henkisiin, toiminnallisiin, että myös organisaation ja koko yhteiskunnan kykyyn toimia tilanteessa, jotka eivät toimi. Vaihdetaan kuva. Ja tässä voi ehkä sanoa, että jos historiasta ottaa esimerkkiä, että hieman niin kuin Charles Darwin jo aikanaan totesi, että menestyksekkäin laji ei ole voimakkaan laji, eikä myöskään se, joka on kaikkein älykkäin, vaan kenellä on kyky sopeutua muutokseen. Ja kyllähän tässä on kyse sitten etätyöstä, koronapandemiasta, mutta laajemminkin tulevaisuudesta ja siihen liittyvästä turvallisuudesta ja luotettavuudesta, luottamuksesta, niin sopeutumiskyvystähän tässä on pitkälti kyse. Ja se on semmoinen asia, minkä edessä me tätä tietoturvallisuutta ja laajemminkin turvallisuutta
rakennetaan, vaihdetaan kuva. Minä kiitän omasta puolestani ja toivotan kaikille terveyttä, hyvää vointia ja ennen kaikkea pysykää myös toimintakykyisinä. Kiitoksia. Kiitos Jarno. Täytyy sanoa, että me ollaan kaikennäköisiä esityksiä aikaisemminkin yhdessä pidetty, mutta otan tästä tilanteesta sopivan kuvan ja laitan sen jossain vaiheessa nettiin, niin voidaan sitten aikanaan 10 vuosien päästä miettiä, että minkälainen digitalisaation ja sivistyneisyyden taso meillä täällä 20-luvun alussa olikaan, mutta poikkeusolossa pitää keksiä ovelia keinoja ja ratkaisuja, ja niitä me ollaan tänään kyllä innovoitu. Todella paljon kiitos tästä. Nimenomaan tästä ihmismielen kautta lähestyvästä näkökulmasta meillä tähän tilaisuutemme. Hyvää illanjatkoa sinne ja mennään täällä ohjelmassa eteenpäin. Ja nyt sitten tuossa jo Jarno hyvin alustikin, että meidän seuraavat edustajat, esiintyjät tulevat varmaan valottamaan eri näkökulmista. Ja seuraavana meillä onkin nyt sitten vuorossa suoraan keskusrikospoliisin kyberrikostorjuntakeskuksesta rikoskomissaario Marko Leponen, ja hän kertoo nyt sitten varmaan enempi tästä uhkapainotteisuudesta, eli siitä, että miten turvallisuus etätyössä pitäisi huolehtia, miten kenties nämä uhat nyt siellä näyttäytyy. Ja ole hyvä Marko, me ollaan nyt omassa studiossa tällä hetkellä Vantaalla ja otamme nyt loikan täältä sitten toiseen suuntaan, eli meidän Kouvolan studioomme. Kuuleeko Kouvolaa? Kouvola kuulee. No niin, loistavaa. Olkaa hyvä. Kiitoksia Kimmo ja kiitos Jarnolle hyvästä esityksestä. Tosiaan niin, nyt sukelletaan sitten turvalliseen etätyöhön, joka otsikoksi minulle annettiin. Mä yritän tuoda tähän nyt tällaista poliisin näkökulmaa. Toi on aika laaja toi otsake, ja Jarno tuossa puhui siitä yksilöllisestä turvallisuuden tunteesta, niin mä katselen sitten taas maailmaa nyt sitten tämmöisen yhteisöllisyyden ja yhteiskuntavastuullisuuden näkökulmasta. Turvallisuus. Nyt tuntui ääni lähteneen pois ainakin täältä näin. No niin, joko nyt kuuluu taas? No niin, nyt taas kuuluu kaikki hyvin. Joo, en tiedä paljonko toi bittiavaruus nielas, mutta peruutetaan sen verran, että kuten Jarno tuossa omassa esityksessään puhuu turvallisuuden, yksilön turvallisuuden tunteesta, niin minä katson sitten tätä taas tällaisen yhteiskuntavastuullisuuden ja yhteisöllisyyden näkökulmasta. Etätyö on siitä kuullut erään organisaation käyttävän minun mielestä vielä parempaa termiä, paikasta riippumaton työ. Ja se mun mielestä kuvaa parhaiten sitä, mistä tässä on kyse. Mutta mennään siihen poliisin näkökulmaan nyt sitten. Etätyöhön liittyvät uhat on karkeasti jaettavissa kahteen eri kategoriaan. Ja se on se sama jako, mitä me käytetään myös verkkorikosten lajittelunkin kesken, että on tietoverkon mahdollistavat uhat tai rikokset ja tietoverkkosidonnaiset uhat ja rikokset. Jos nyt mä yritän hyvin vähän mainita tässä mun esityksessä koronaa, mä käytän vaikka tätä poikkeusolot-termiä tässä, niin tämä poikkeusolothan ei periaatteessa ole tuonut meille mitään uutta sellaista, mitä meillä ei aikaisemmin ole ollut uhkia etätyöhön tai verkkoturvallisuuteen liittyen muutonkaan. Edelleen niin ne kaikki samat uhat, jotka meillä oli ennen tätä poikkeusolojen alkamista, on siellä taustalla edelleen, mutta se, että nyt uutisissa kaikista näkyvimmäksi on
on noussut tämä pandemia, joka tietysti aiheuttaa sen, että sillä pyritään myös mahdollisuuksien mukaan sitten hyödyntämään rikollisessa tarkoituksessa sitä, että ihmiset lankeaa siihen tähän koronalla aiheutettuihin huijauksiin, on ne minkälaisia tahansa, tai ne sitten ehkä unohtavat keskittyä siihen niihin uhkiin, joita meillä aikaisemmin oli. Etätyöhän on siinä mielessä lisännyt markkinoita rikollisille, että ihmisten presence verkossa on kasvanut huimasti. Ja se tarkoittaa myös sitä, että rikollisille niitä markkinoita on paljon enemmän. Jokainen meistä siellä verkossa on kiinnostava. Se ajattelutapa, että minä en ole kiinnostava, ei minun sähköpostitilillä tai ei minun sometilillä ole mitään sellaista mielenkiintoista, että kukaan minua pitäisi tai minun tiliä haluaisi murtaa tai muuta, niin se ajattelumalli on nyt unohdettava. Me ollaan kaikki linkittyneitä toisiimme ja sitä kautta myös niihin organisaatioihin ja yrityksiin, joissa me työskennellään. Ja se, että me saatetaan olla, kuka meistä tahansa saattaa olla linkki siihen seuraavaan henkilöön tai suora linkki siihen meidän yritykseen, josta se sinne yritykseen sitten päästään tunkeutumaan. Eli se, että se turvallisuus siellä verkossa ja niiden tietoverkkorikosten torjuminen, se lähtee ihan yksilötasolta. Se ei tarkoita sitä, että organisaatiot voi vierittää sen vastuun siitä uhkien torjunnasta sille käyttäjälle, mutta että kun jokainen siinä ketjussa tekee osansa, niin se tarkoittaa sitä, että se ketju on paljon vahvempi. No jos sitten mietitään niitä verkkorikollisuuden uhkia, mitä siihen etätyöhön liittyy. Nämähän nyt koskee tietysti myös kaikkea verkkoliikennettä. Tämähän ei koske pelkästään etätyötä, että saman esityksen voisi pitää myös ilman tätä etätyöajatustakin, mutta nyt siellä verkossa liikkuu huomattavan suuri määrä liikennettä. Ja se yksi kulminaatiopiste siinä tulee olemaan se, että kuinka sitä poikkeavaa liikennettä siellä pystytään niissä organisaatioissa havaitsemaan. Sitä jo legitiimiä liikennettä on tosi paljon. Ja sen ei-toivotun liikenteen löytäminen sieltä, niin se vaatii sitä, että sitä aktiivisesti siellä sitten seulotaan. Siihen on tietysti työkalujakin tänä päivänä paljon olemassa, mutta että sitä pitää tehdä, koska sinne legitiimin liikenteen sekaan on mahdollista sitten ujuttaa myös sitä ei-toivottua liikennettä. Ja niin kuin mä aikaisemmin mainitsin niistä vanhoista uhista, niin nehän on edelleen voimissaan. Ja Office 365 edustaa tässä nyt itseään sen vuoksi, että on markkinajohtaja näissä pilvipalveluissa. Ja se on myös yksi syy, minkä takia tämä koko palvelualusta on kohta, että siihen kohdistuu eniten uhkia. Eli se, että se ei ole sen alustan heikkous, että siihen ne uhat kohdistuu, vaan sen takia, että siinä on paljon käyttäjiä. Se on edelleen haavoittuva ja Microsofthan on oman ilmoituksen mukaan kertonut, että noin 98% kaikista tietomurroista, joita Office 365 -alustoihin tapahtuu, voitaisiin estää sillä, että otettaisiin kaksivaiheinen tunnistautuminen käyttöön. Ja se edellyttää sitä, että se kaksivaiheinen tunnistautuminen on käytössä kaikilla.
Jos se poikkeus sallitaan yhdellekin käyttäjälle, niin se tarkoittaa, että myös rikollisen näkökulmasta se on rikollisellekin sallittu. Eli jokainen poikkeus missä tahansa turvallisuussäännössä, niin se on myös mahdollisuus rikollisille. Haittaohjelmat ja erityisesti kiristyshaittaohjelmat on lisääntynyt huomattavasti. Siihen on tietysti monia eri syitä, ei pelkästään nyt poikkeusolot, mutta että varsinkin kiristyshaittaohjelmista on tullut varsin kannattavaa rikollisuutta syystä, että osa organisaatioista varsinkin Suomen ulkopuolella on lähtenyt näille kiristäjille maksamaan näitä lunnasvaatimuksia. Ja Suomessa poliisi ei suosita missään nimessä, että tällä tavalla toimittaisiin, koska mitään takeita ei esimerkiksi ole, että tällä tavalla sieltä avaimet saisi takaisin tai ne omat tiedostot saisi käyttöönsä. Toisaalta se viesti myös, jos maksaa nämä lunnaat, on se, että tuosta yrityksestä rahaa saa ja se voi asettaa sen yrityksen myös toisen kerran alttiiksi tämmöiselle samanlaiselle teolle. Se mikä on ollut merkille pantavaa näin poliisin silmin näissä kiristyshaittaohjelmissa, jotka sen kaiken tiedon, mihinkä ne kiinni pääsee, kryptaa, on se, että on tapauksia, joissa varmuuskopiointi on ollut samalla palvelimella, esimerkiksi missä kaikki muukin toiminta, jolloin se varmuuskopioikin on sitten samalla kryptattu ja siitä on hyvin vähän ollut apuja siinä vaiheessa, kun yritetään sitä toimintaa palauttaa. Kysehän on aina kuitenkin siitä toiminnan jatkamisesta ja siitä, että mahdollistetaan se, että pystytään palauttamaan mahdollisimman nopeasti se toiminta siihen pisteeseen, että esimerkiksi tuotantoa voitaisiin jatkaa. Tämä on nyt sitten se, mihinkä ne rikolliset lähtökohtaisesti aina pyrkii. Eli siellä, kun organisaation tai yrityksen verkkoon tunkeudutaan, niin siellä tehdään kaikenlaisia juttuja, mutta että tämähän se on, mikä tietysti rikollisia kiehtoo kaikista eniten, ne pääkäyttäjäoikeudet siinä verkossa, että saadaan se koko verkko omaan hallintaan. Ja viimeaikaiset havainnot kyllä poliisin silmin on osoittanut sen, että tästä on selkeitä indikaattoreita ja kysyttäessä, että uhreilta sitten, että miten tämä on mahdollista, niin aika usein tulee ilmi se, että näitä pääkäyttäjätasoisten tunnusten muutoksia tai niiden lisäyksiä, niitä ei välttämättä kovin aktiivisesti sitten seurata. Ja tämä onkin semmoinen lempiaihe, mistä muistan aina mainita joka paikassa, että näitä pitää seurata koko ajan. Jos näissä tapahtuu muutoksia, joita itse ei olla tehty tai sinne syntyy pääkäyttäjätasoisia tunnuksia lisää, niin silloin pitää hälytyskellojen soida, että silloin siellä omassa verkossa tapahtuu jotakin sellaista, mihin pitää ruveta kiinnittää huomiota. Nyt ollaan puhuttu paljon siitä, että kuinka torjua ja kuinka estää, mutta mitä sitten, kun jotakin tapahtuu? Siltäkään ei aina voi välttyä, ja se on eräs tapa myöskin ajatella sitä, että kaikkea ei voi estää, mutta että kun pyritään edes rajoittamaan niitä vahinkoja, niin lopuista selvitään sitten. Mutta kaikki kaikkinensa, jokainen koputtelu ja sinne verkkoon tunkeutumisen yritys, niin nekin on rikoksia. Nyt tullaan ehkä siihen osuuteen, missä puhutaan sit siitä yhteiskuntavastuullisuudesta ja yritän tässä avata vähän sitä, että minkä takia se rikosilmoituksen tekeminen on niin tärkeää, vaikka se saattaa joskus
ulospäin näyttäytyäkin hyvin turhalta. Rikosilmoituksen tekeminen poliisille. Se on ehkä sellainen asia, missä meilläkin on organisaationa vielä vähän kehittämisen varaa, mutta toisaalta se on meillä havaittu ja siihen pyritään paraikaa tekemään muutoksia, jotta esimerkiksi verkkorikoksista ilmoittaminen verkossa olisi paljon jouhevampaa. Se on tällä hetkelläkin jo mahdollista, mutta että se ei ole ihan sillä tasolla, kun me vielä itse toivottaisiin sen olevan, mutta että sieltä se on tulossa kuitenkin ajan kanssa. Mutta itse rikosilmoituksen tekeminen, kun jotakin sattuu, niin se onko ehkä pohdittavaksi sellainen, että onko siinä omassa organisaatiossa tai yrityksessä olemassa prosessia sille, kun jotakin sattuu, niin se rikosilmoitus tehdään. Siinä vaiheessa, kun yritys joutuu hyökkäyksen kohteeksi, niin silloin sitä prosessia ei enää pysty rakentamaan. Siinä on paljon muutakin ajateltavaa siinä vaiheessa, joten se prosessi pitäisi kehittää paljon ennen sitä, ennen kuin jotain tapahtuu. Se on myös osa sitä yrityksen turvallisuutta, se, että poliisille tehdään rikosilmoitus. Se, että se pitää olla selkeästi jollekin vastuutettu, se rikosilmoituksen tekeminen, mutta myös se prosessin hallinta siitä, että se rikosilmoitus tulee tehtyä. Ja siihen olennaisesti liittyy se, että forensinen todistusaineisto saadaan talteen ja päästään sitä selvittämään, että mitä siinä on tapahtunut, kuka siellä on mahdollisesti verkossa käynyt ja mitä arvokasta se olisi sieltä vienyt. Tähän liittyy taas sitten se, että niistä omista tietovarannoista vastaaminen ja se prosessi, eli se, että kun on selvillä se, että mitenkä rikosilmoitus tehdään, niin siinä prosessissa tulee myös huomioitua usein se, että missä meidän omat esimerkiksi logit sijaitsee. Onko yrityksessä logien ylläpito ulkoistettu? Onko yrityksellä itsellään oikeutta niihin logeihin? Ja kuinka kauan niitä logeja säilytetään? Ne on merkittäviä kysymyksiä siinä vaiheessa, kun sitä rikosta ruvetaan selvittämään. No sitten jos katsotaan poliisin näkökulmasta sitä asiaa, niin kun se rikosilmoitus meille tulee, niin siitä käynnistyy totta kai se esitutkinta. Aika usein verkkorikollisuuteen liittyy kansainvälinen aspekti. Ja nyt se avain, minkä vuoksi se rikosilmoituksen tekeminen on merkityksellistä, on se, että se menestyksellisen esitutkinnan suorittaminen edellyttää sitä, että jokainen tekee meille sen rikosilmoituksen. Koska yhdestä jutusta kuitenkaan niin se rikos ei välttämättä selviä, vaan tarvitaan useita rikosilmoituksia, kun sitä samaa asiaa tapahtuu paljon. Me pystytään sarjoittamaan rikoksia. Meillä on kansainvälisiä ja kansallisia yhteistyötahoja, joiden kanssa me tehdään ja vaihdetaan aktiivisesti tietoa. Ja sitä kautta päästään kiinni siihen itse rikoksesta epäiltyihin ja vaikuttamaan mahdollisesti sitten siihen rikoksen tekijöihin tai tekemään siitä kannattamatonta sillä tavalla, että ne rikoksen tekijät luopuu siitä rikoksen tekemisestä. Se, että se rikosvastuu ei välttämättä toteudu Suomessa, eikä se välttämättä suomalaisille asianomistajille eli ne rikoksen uhreille näykään, niin se, että se tieto on meillä käytettävissä ja me kansainvälisten kumppaneiden kanssa se jaetaan, niin voi olla, että se rikosvastuu toteutuu jossakin muussa maassa ja Suomessa huomataan sen vaikutukset, että tämän tyyppinen rikos tai tämän tyyppinen järjestäytynyt rikollisuus, joka sen tyyppistä rikollisuutta teki, niin häviääkin ja sinne syntyy hetkellisesti tyhjä aukko verkkorikosmaailmaan. Tämä
tämän esityksen olisi tietysti näihin neljään lyhyen lauseeseenkin pystynyt tiivistämään, mutta että tänään halusin esitellä teille kaikille geometriaa ja olin paljon palloja piirtänyt. Mutta summa summarum, se että nyt paikasta riippumattomaan työhön siirryttyä, niin sitä iskupinta-alaa sinne verkkoon on syntynyt huomattavasti enemmän. Se, että se on ollut mahdollisuus yrityksille tämä etätyö, se on ollut meille ihmisille mahdollisuus suojautua viruksen leviämiseltä, mutta se on ollut myös mahdollisuus rikollisille. Ja se, mikä yhdistää nyt verkkorikollisia tähän koronavirukseen tietyllä tavalla, en vertaa nyt ihmisiä virukseen, mutta se, että ne on tasapuolisia kaikille, ne on tasapuolisen säälimättömiä kaikille. Ja ne ei kato, onko henkilö terve vai sairas, vaan ne iskee siihen heikoimpaan kohtaan, mistä ne sen mahdollisimman nopean taloudellisen hyödyn saa. Ja se, että jokainen meistä on kiinnostava. Phishing on mahdottoman hyvä tietomurtotyökalu siinä mielessä, että se toimii. Se toimii tosi hyvin. Ja se ei tarkoita, että ihminen on heikoin lenkki siinä, mutta että meillä ihmisillä tulee niin paljon erilaisia herätteitä, minkä kanssa me joudutaan päivittäin toimimaan. Ne liittyy työhön. Nyt meillä tulee etätyöhön liittyviä herätteitä. Ja se, että me säilytetään meidän arviointikyky ja ollaan terävänä koko ajan, niin eihän se ole mahdollista. Sehän vaatii 5 litraa kahvia päivässä. Eikä kenenkään elimistö sellaista kestä. Niin se, että niihin tärkeisiin kohtiin on kiinnitettävä huomiota silloin, kun siinä toimitaan etätyössä. Ja josta tullaankin siihen, että se etätyön tekeminen on myös ohjeistettava riittävän yksinkertaisesti. Ja sitä ohjeiden noudattamista, sitä pitää valvoa. Mikäli käyttäjä ei ymmärrä että niitä ohjeita, tai ne on liian vaikeita, niin on havaittu liian usein, että se käyttäjä oikaisee. Ja se oikaisu tarkoittaa sitä, että siihen syntyy valtava tietoturva-aukko, jota joku saattaa käyttää aika nopeasti hyväksi. Ja se rikosilmoitus poliisille. Se ei ole häpeä, että yritykseen tai organisaatioon isketään ja se tulee sieltä lävite. Rikosilmoituksen tekeminen on yhteiskuntavastuun täyttämistä. Me jokainen osaltamme rakennetaan tätä Suomea koko ajan turvallisemmaksi. Se tapahtuu sillä tavalla, että aktiivisesti ollaan tekemässä sitä ilmoittamalla niistä poliisille, jolloin tulemme selväksi siitä, että ahaa, tällainenkin ilmiö maailmassa on taas tullut Suomessa esiin. Voidaan rakentaa sitä jo ehkä kulunutta fraasia käyttäen tilannekuvaa siitä, minkälainen on verkkorikostilannekuva Suomessa. Niihin pystytään paremmin varautumaan, kun se on poliisin tiedossa. Muutenhan me emme tiedä verkkorikollisuudesta mitään. Ja täytyy muistaa se, että poliisi on ainoa esitutkintaviranomainen koko Suomessa, jolla on pakkokeinoin mahdollisuus näitä rikoksia selvittää. Tähän lauseeseen haluan kiittää Kimmoa kutsusta tähän tilaisuuteen ja toivotan kaikille turvallisia paikasta riippumattomia töitä ja muistetaan se oma yhteiskuntavastuu. Kiitos. Kiitos Marko. Ja odotetaan, että siellä saadaan mute päälle. Ja tämä on aivan loistava tämä viimeinen kalvo, jonka tuohon jätit nimenomaan tämän yhteiskuntavastuun näkökulmasta. Mä pidän tämän seminaarimme lopussa vielä tiivistyksen keskeisistä asioista, niin tämä on varmasti yksi osa-alue. Ja
Ehkä vielä siitä rikosilmoituksen tekemisen tärkeydestä, niin muistan aina sen, kun erässä teidän tilaisuudessa useampia vuosia sitten, niin tuli tämmöinen case-esimerkki siitä, että miksi joku tämmöinen pienempikin, ehkä niin kuin asianomaisesta tuntuva, ei nyt niin tärkeä asia, on tärkeää ilmoittaa teille, on juuri se, että näiden pienten lankojen ja purojen avulla te saatatte saada kiinni kokonaan uudenlaisia rikollisia tai sellaista tietoa, jonka avulla voidaan vanhoja rikoksia selvittää. Ja tämä on semmoinen, joka ei välttämättä useimmille tule mieleen, että minkä takia se rikosilmoituksen tekeminen on näin tärkeää. Meillä on täällä yksi kysymys linjoilta tullut. Onko GDPR nostanut organisaatioiden kynnystä tehdä rikosilmoitusta verkkorikollisuudesta, eli organisaatiot pelkäisivät GDPR myötä tulleita sanktioita tietosuojan laiminlyönnistä? Tuohon on hankala vastata. Mä tietysti toivoisin, että ei. Varsinaista tutkimustietoa siitä ei hirveästi ole, minkä takia yritykset ei halua aina rikosilmoitusta tehdä, mutta että mä kovasti haluan toivoa, että nimenomaan toi GDPR ei ole se ja niiden sanktioiden pelko, vaan se ideahan olisi se, että se maailma paranisi sillä tavalla, kun se tulee poliisille se tieto ja toisaalta GDPR:n mukaiset ilmoitukset tehdään eteenpäin, niin sillä tavalla saadaan kehitettyä sitä toimintaa ja varoitettua myös niitä, jotka eivät välttämättä ole tietoisia näistä uhista. Kiitos, toi oli oikein hyvä kysymys ja vastaus. Ja onko meillä muita kysymyksiä siellä? Ei tällä hetkellä, muutama kommentti on, mutta ei sinänsä ei ole kysymyksiä. No niin, mennään sitten eteenpäin. Meidän kolmas esittäjä, asiantuntijamme on Jari Pirhonen, turvallisuusjohtaja Tietoevry Oyj, ja nyt sitten hieman case-esimerkkejä, hyviä käytäntöjä siitä, että miten koronaviruspandemia sitä kautta etätyöskentely on heille näyttäytynyt. Kuuleeko Japi? Kuulen kyllä. Ja näytkin täällä oikein hyvin. Virtuaalinen työpöytä ja lava on sinun, ole hyvä. Kiitoksia, Jari Pirhonen Lauttasaaresta tällä kertaa. Toimin siis turvallisuusjohtajana Tietoevryssä. Ja tässä niin muutama käytännön esimerkki, miten tämä koronatilanne, etätyön yleistyminen on näkynyt sitten meidän organisaatiossa. Ehkä nyt himppusen tulee käytännön asiaa, mutta en syvälle tekniikkaan sukella kyllä minäkään. Ensin Tietoevrystä ihan nopeasti, tiedätte mistä on kysymys. Eli tämä koronahan sattui meille kyllä silleen ikävään aikaan. Eli me vuoden alusta lähtien ollaan lähdetty integroimaan kahta isoa yritystä, eli 15 000 henkilön tietoa ja noin 9 000 henkilön Evryä. Tehty IT-integraatio, uusi organisaatio rakennettu, rakennetaan yhteisiä järjestelmiä ynnä muuta, niin tämä korona ei suinkaan auttanut tilannetta. Meidän tärkeimmät maat liiketoiminnassa ja muutenkin ovat Suomi, Ruotsi, Norja, mutta tuossa kalvolla näkyy muutamia meidän isompia maita, missä meillä on toimintaa. Ruotsi taitaa olla meidän isoin maa tällä hetkellä työntekijämielessä. Intia on myöskin erittäin iso, koska molemmilla tahoilla oli siellä toimintaa. Ja nyt kun puhun tässä näistä esimerkkeistä, niin puhun koko Tietoevrystä, eli koko tästä globaalista kokonaisuudesta pääasiassa. Lopussa tulee sitten hiukan tilastotietoa Suomen Tietoevryn työntekijöiden osalta. Tässä voisi varmaan heti niin alussa niin ottaa tyhjät pois ja todeta, että globaalisti meillä on ollut 95% henkilöstöstä etätöissä. Konttorit on pääosin olleet auki, ellei jossain maassa ole erityisesti kielletty menemästä työpaikoille, kuten esimerkiksi Intiassa on ollut täysi lockdown.
konttorit siis olleet auki, mutta suositeltu, että pysytään etätöissä, ellei ole välttämätöntä tulla konttorille. Koronalla ja tällä massiivisella etätyön lisääntymisellä ei ole ollut mitään käytännön vaikutuksia meidän yritykset tuotettaviin palveluihin, eikä olla nähty mitään merkittävää rikollisuuttakaan tämän koronaviruksen ympärillä. Eli tämä on ollut hyvin paljon enemminkin sitä, että pidetty huolta ihmisistä ja rauhoitettu heidän mieliään ja kerrottu, miksei saa matkustaa ja huolehdittu tällä tavalla ihmisten hyvinvoinnista. Tämä tietotekniikka on teettänyt töitä, mutta ei ole sitten aiheuttanut isompia ongelmia. Kuten sanoin, 95% työntekijöistä me ollut etätöissä. Me on jouduttu miettimään myös sitä, että millaisia ohjeita nyt annetaan henkilöstölle. Minua on henkilökohtaisesti hiukan häirinnyt, että nythän jokainen kynnelle kykenevä yritys on julkaissut etätyöohjeet internetissä, mitä pitää huomioida ja mitä pitää varoa. Ja siellä yleensä lähestymistapa on ollut hyvinkin erilainen tai kaiken kattava, eli otettu, mietitty, että jos henkilö työskentelee kahvilassa ja mietitty kaikkea muutakin kuin tekniseen etäyhteyteen liittyvä asia, eli ne ohjeet ei ole soveltunut meille sellaisenaan. Ja se, mikä minua on mietityttänyt tai mietitytti silloin, kun ruvettiin ohjeita tarkistamaan, niin nyt on erittäin poikkeukset etätyöolosuhteet. Eli nyt on ihmisiä etätöissä, jotka ovat tehneet sitä ennen. Etätyötila on epänormaali, että siellä on koko perhe nyt paikalla kotona. Pitää huolehtia lapsista ja työskentelytilat ei ole varmasti kunnossa ja niin edespäin. Ihmisillä on suuri huoli siitä, miten heidän lähimmäiset voi. Voi olla, että puoliso on joutunut työttömäksi, on taloudellisia haasteita, joudutaan eristäytymään, tulee ylimmäistä stressiä kaikista rajoituksista. Eli yleensäkin niin se työskentelyolosuhde on hyvin epänormaali, jolloin me mietittiin, että me ei voida nyt paiskata kovin tiukkoja uusia ohjeita työntekijöille, koska tietoturva ei varmasti ole ensimmäisenä heidän mielessään tässä tilanteessa. Ja tuossa nyt näkyykin taulukossa tämä esityksen fokus, eli tämä lähtee siitä tietoevrin näkökulmasta. Eli meidän työnantaja tarjoaa ja ylläpitää laitteet, ja nimenomaan nyt tässä tilanteessa ollaan jouduttu miettimään sitä työskentelyä kotona. Ei olla oltu niinkään huolissaan siitä, että henkilö työskentelee julkisissa kulkuneuvoissa tai kahviloissa tai puistoissa, vaan nimenomaan se kotityöskentely on ollut se haaste, johon on haluttu sitten antaa ohjeita. Mietittiin tietysti sitten, minkälaisia uhkia tässä voisi olla. Tiedetään, että rikolliset yleensä hyödyntää kriisejä kaikin mahdollisimmin tavoin. Tehtiin riskianalyysiä myös ihan etätyöskentelyn tekniseltä kannalta, mitä tämä IT-riskit esimerkiksi olisivat. Mietittiin VPN-yhteyksien toimivuutta, käyttäjätunnistusta ja pääsynhallintaa, miten me päätelaitteita voidaan monitoroida, kun ne on siellä etäyhteyksien takana, mites ylläpitoyhteydet, läppäreiden ja laitteiden päivitykset, pilvipalveluiden käytön lisääntyminen, uusien sovelluksien käyttöönotto. Työntekijöillä on varmaan mielellään ottaisivat nyt uusia työkaluja käyttöön tukemaan sitä etätyöskentelyä kollegoidensa kanssa. Etätyöympäristöt on hyvin erilaisia. Joillakin on paljonkin tilaa huoneistoissa. Jotkut työskentelee saunassa tai siivouskomerossa. Lähdetäänkö käyttämään enemmän henkilökohtaisia laitteita jostain syystä. Sitten meillä tietysti on asiakkailla erityisvaatimukset. Meillä on asiakkaita, jotka toteaa, että etätyö ei ole mahdollista tietyissä projekteissa. Ja silloin täytyy miettiä, että miten järjestetään työtilat näille henkilöille. Oltiin tietysti huolissaan etäkäyttäjiin kohdistuvista huijauksista. Ja sitten tietysti kaikki kustannuspaine. Tämä on varmaan iso tekijä nyt kaikille organisaatioille, kaikille tietoturvavastaaville ja tietoturva-asiantuntijoille, että kyllä se kassavirta on varmaan kaikissa yrityksissä hyvin,
korkealla prioriteetilla. Eli vaikka olisi paineita nyt tietoturvan kehittämiseen, niin sitä varmasti suhteutetaan koko ajan siihen, että miten menee taloudellisesti yrityksellä. Mutta tämmöisiä asioita me muun muassa on mietitty ja ihan viime aikoina sitten tarkennettu tämän tulevaisuudenkin kannalta. No kun me mietittiin sitä turvallisuusohjeistusta tässä tilanteessa, niin me todettiin, että nyt pitää ehkä lähestyä aika lempeästi. Eli pyritään lieventämään tuskaa eikä lisäämään sitä sillä käyttäjillä, jotka tosiaan miettii paljon muutakin kuin nyt tätä tietoturvaa tai etätyölaitteita. Eli me todettiin heille näin, että työnantaja huolehtii laitteiden ja yhteyksien turvallisuudesta. Elä sinä huolehdi niistä, anna IT-henkilöstön huolehtia. Eli meidän IT-henkilöstö varmistaa, että tietoturvakorjaukset on paikallaan, sovellukset ajan tasalla, VPN-yhteydet toimii, vahvat tunnistus on siellä, missä tarvitaan ja niin edespäin. Sitten ihan tietysti todettiin, että vaikka monet tällaiset julkiset ohjeet antaa paljonkin neuvoja, että miten konfiguroit oman koti wifi-routerin tai etäyhteydet, niin me oikeastaan todettiin, että meidän etäjärjestelyt on mietitty joka tapauksessa tilanteisiin, jossa verkkoliittymä ei ole kontrollissa, hotellissa, kahvilassa. Eli ei haluttu lisätä nyt sitä tuskaa, että ruvetaan kouluttamaan käyttäjiä konfiguroimaan kotireitittimiä esimerkiksi. Ja sitten mietittiin, että meillä olisi ehkä, me jopa päivitettiin meidän etätyöohjeita ja todettiin, että siellä on ehkä jotain hassuja, liian rajuja vaatimuksia tähän uuteen tilanteeseen. Esimerkiksi eihän me voida nyt edellyttää henkilöiltä, työntekijöiltä, että kukaan ei pääse koskaan kuuntelemaan keskusteluja, ei näe näyttöruutuja, vaatia rauhallista työskentelytilaa, kun se ei onnistu. On perheitä, joissa on isä, äiti ja kolme lasta saman keittiöpöydän ääressä tekemässä töitä. Eli ihan tietoisesti otettiin sitten sieltä normaalista etätyöohjeista pois vaatimuksia, jotka nyt ei enää sovellukaan. Oliko sitä ihan hyvä kohta tarkentaa, että olivatko ne vaatimukset edes oikeasti ajan tasalla. Eli ne kulmakivet oikeastaan siihen etätyöturvallisuusohjeistukseen oli se, että työnantaja huolehtii tekniikasta ja me sitten enemmän painotetaan sitä vastuunottoa ja huolellisuutta. Eli todettiin, että me luotetaan, että työntekijät toimii vastuullisesti myös näissä erityisolosuhteissa ja muistutettiin, että meillä on ohjeistusta eri tilanteisiin. Ja noita äskeisiä asioita, mitä tuossa oli, niin tuotiin muun muassa sitten vähän vahvemmin esille. Korostettiin sitä fiksua toimintaa ja kerrottiin vielä, muistutettiin, mistä saa apua, mistä saa vastauksia, jos on kysymyksiä. Meillä on tietysti normaali service desk -toiminnassa, mutta sitten meillä on tammikuusta lähtien ollut tämmöinen korona task force ihan globaalisti, plus sitten maakohtaiset korona task forceit, jotka katsoo sitä paikallista lainsäädäntöä ja paikallisia vaatimuksia ja vastaa sitten paikallisten henkilöiden kysymyksiin. Mutta sitten myös muistutettiin, että mitä tahansa ohjeita me nyt muuten annetaankin, niin jos työskentelee asiakkaalle, jolla on erityisvaatimuksia, niin niitä pitää noudattaa. Ja jotkut meidän asiakkaat on todennut, että tässä tilanteessa etätyöskentely on mahdollistettu, vaikka se ei välttämättä normaalisti olisikaan mahdollista. Tällaiset 9 kohtaa niin painotettiin turvallisuusohjeistuksena henkilöstölle, kun tämä etätyö rankasti tuli päälle. Eli käytä työlaitetta, se on turvallinen, älä anna sitä muiden käyttöön. Ja normaalisti lukitse ruutu, kun et laitetta itse käytä. Suojaa tiedot, eli huolehdi tietojen luottamuksellisuudesta. Käytä tiedostojen talletus- ja jakopalveluja, kuten normaalistikin. Eli meillä on O365, Teams hyvin laajasti käytössä, SharePoint. Eli pyritään tallettamaan tietoja sinne, eikä sinne lokaalille läppärille. Ja jos täytyy tulostaa jotain, eikä pysty niitä tulosteita tuhoamaan turvallisesti kotona, niin sitten säilytetään materiaaleja ja tuhotaan ne sitten myöhemmin
myöhemmin konttorilla. Ja sitten tietysti muistutettiin näistä uhista. Eli rikolliset pyrkii näitä kriisejä hyödyntämään. Se on hyvä muistaa. Osallistuu meillä pidettäviin koulutuksiin ja testaa muun muassa niin kalastelusimulaatioissa, että tunnistaako tällaiset kalastelutilanteet ja pyrkii raportoimaan tapahtumista aina, kun jotain erityistä huomaa. Tämä oli oikeastaan se meidän perusviesti sinne käyttäjille, että painotettiin vaan tiettyä huolellisuutta, maalaisjärkeä, uhkien tiedostamista, mutta pyrittiin välttämään tämmöistä teknistä lisäkuormaa käyttäjille. No, alussa oli tietysti haasteita. VPN-kapasiteettia jouduttiin lisäämään, taisteltiin vähän sen kanssa alussa. Nyt oli syytä vähän tutkia, että mitäs kaikkea siellä VPN-yhteyden kautta liikkuukaan. Ja siellä oli jonkun verran esimerkiksi ihan striimausta tai peliliikennettä ja todettiin, että blokataan se. Se on tarpeetonta. Otettiin jaettu VPN-tunnelointi rajoitetusti käyttöön. Tarkoittain sitä, että O365-palvelut on käytettävissä suoraan internetin kautta vahvan käyttäjätunnistuksen jälkeen. Lisäksi julkaistiin valittuja sisäisiä sovelluksia Azure Apps-toiminnolla käyttäjille. Taas ilman VPN-yhteyttä käytettävissä tietyt perussovellukset, tyyliin tuntikirjaaminen esimerkiksi. Taas vahvan tunnistautumisen kautta. Sitten muutamia asioita, jotka oli ollut tuolla IT-työlistalla, roadmapilla, mutta ei oltu vielä otettu käyttöön, niin otettiin nopeutetusti, kuten tietoturvakorjausten jako pilvipalvelusta. Se vanha malli oli se, että tietoturvakorjaukset jaettiin silloin, kun kone oli kytketty yrityksen verkkoon, mutta siirryttiin tuonne pilvipalvelun jakoon. Katselmoitiin meidän etätyöohjeet, muistutukset käyttäjille. Ja sitten kun meillä on tämä sähköposti huijaussimulaatiot käytössä, niin sovittiin toimittajan kanssa, että lisätään näitä korona-aiheisia huijaussimulaatioita sinne testeihin. Eli nähdään vähän, että miten käyttäjät reagoi sitten näihin. Näistä simulaatiosta voisi sen verran mainita, että me käytetään Hoxhuntin palvelua, suomalainen, en tiedä onko enää edes startup, vaan ihan tietoturvayritys, jossa meillä on nyt X-tiedon käyttäjiä reilu 3000 tässä mukana ja X-Everin käyttäjiä otetaan mukaan, kunhan saadaan meidän O365-maailmat integroitua toisiinsa. Tämä käyrä näyttää hyvin, miten käyttäjät oppii simulaatioiden kautta. Eli toi X-akseli näyttää simulaatioiden määrän ja sitten Y-akseli näyttää, mikä on epäonnistumisprosentti. Eli käyrä kuvaa sitä, että mitä enemmän käyttäjä on nähnyt simulaatioita ja raportoinut simulaatioita, sitä vähemmän tulee virheitä. Ja nyt kun me kytkettiin noi COVID simulaatiot, koronasimulaatiot mukaan, niin oli ilahduttavaa huomata, että niihin suhtauduttiin oikeastaan samalla tavalla kuin muihinkin simulaatioihin. Eli ei reagoitu huonommin eikä paremmin. Eli ne olivat simulaatioita muiden joukossa, haasteita muiden joukossa. Tuosta äskeistä muuten vielä hyvä huomata, että just katsoin tilastoja, niin aitoja korona-aiheisia huijausyrityksiä on tullut tosi vähän. Eli ei ollut mikään ongelma meidän yrityksessä. Ja tämäkin on vähän niin kuin hankala, kun miettiä sitä, että kun lukee uutisia, ne on globaaleja. Jossain päin maailmaa saattaa olla hyvinkin paljon huijauksia. Joihinkin yrityksiin saattaa kohdistua huijauksia. Mutta kannattaa vain katsoa, että mikä se näkymä on omassa yrityksessä. Meillä niitä ei ole paljonkaan näkynyt. Sitten voisin referoida vähän TietoEvrin äskettäin tekemää etätyökyselyä, joka on tehty Suomessa suomalaisille.
ei siis meidän työntekijöillemme, vaan yleensä suomalaisille. Mielenkiintoisia tuloksia. 40% suomalaisista, jotka kyselyyn osallistuivat, aikoo lisätä etätyöskentelyä pandemian jälkeen. Puolet kokee, että työkalut on hyvät, etätyö on tehokasta. Osa sanoo jopa, että työskentely on tehokkaampaa. Jonkun verran ihmiset koki, että työteho laskee. Suurin osa taisi sanoa, että about sama. Vastaajien mielestä etätyö ei vaikuta laajasti tietoturvaan. Vain 16% uskoo, että tietoturva heikkenee. Ja mielenkiintoista tietysti on tämä tulos, että lähes 40% haluaa jatkossa työskennellä enemmän etänä. Ja tämä on varmaan kaikille yrityksille haaste. Tuossa esityksessä on linkki tähän kyselyyn. Tämä esitys on tuolla SlideShareissa nyt jo varmasti jaossa. Laitoin ajastetun twiittauksen tuossa jossain vaiheessa. SlideShare.net kautta japi, niin esitys löytyy sieltä. Sitten aika tuoreesta ihan TietoEvryn sisällä tehdystä tutkimuksesta saatiin myös vastaavia tuloksia. Eli yli puolet meidän Suomen henkilöstöstä haluaa tehdä etätöitä useampana päivänä viikossa, eli vähintään kahtena päivänä. Toki meillä oli etätyömahdollisuus laajasti jo ennenkin käytössä, mutta selkeästi tämä halukkuus etätöihin on lisääntynyt. Mitattiin myös motivaatio ja tuottavuutta, tai kysyttiin siitä, näette tuossa tulokset. 15% on todennut, että motivaatio paranee etätöissä, 11% totesi, että motivaatio heikkenee, 73% sanoi, että sama. Tuottavuudessa erot oli vähän suuremmat, eli 26% kokee olevansa tuottavampia etätöissä ja 12% vähemmän tuottajia. Mutta tämä on nyt ilman muuta iso juttu meilläkin, eli me nähdään, että se etätyön määrä tulee jatkossa lisääntymään merkittävästi, me halutaan tukea sitä, niin mitä se tulee tarkoittaa meille, meidän jatkuvalle toiminnalle. Lopuksi oikeastaan voisin näyttää sitten tällaisen tutun näköisen käyrän. Otin ihan mukaan, kun tämmöisiä on kovasti katseltu viime kuukausina. Ja tämä nyt voi tarkoittaa monta asiaa, että tämä nyt voi kuvastaa vaikka virustartuntojen määrää. Ollaan täällä tulossa ensimmäisestä huipusta alaspäin ja pelätään toista aaltoa, eikö niin? Tämä voi myös tarkoittaa sitä riskin määrää, mikä yrityksessä on. Etätyöhön mentiin nopeasti ja yllättäen, eli se riski oli varmaan korkealla tasolla kaikissa yrityksissä. Sitten ruvettiin rakentamaan etätyölle ratkaisuja, saatiin riski alenemaan. Ehkä sitten jatkossa, jos enenevässä määrin etätyötä tehdään, niin riskitaso taas nousee, kunnes saadaan sitten ratkaisuja paremmin paikalleen. Myös paremmin niitä sellaisia ratkaisuja, mitkä nyt puuttuu, esim. Tämmöiset ad hoc -kohtaamiset ja tällainen vapaamuotoinen keskustelu. Saadaanko ehkä joku virtuaalinen peliympäristö, jossa työntekijät voivat vaeltaa ja keskustella ad hoc tapaamisissa ihmisten kanssa, saa nähdä. Mutta tilanne oli tämä, että tuli etätyöryntäys, ei kysytty, että oletko valmis. Varmistettiin etäyhteyksien toimivuus. Ruvettiin katsomaan, että onko ne etätyölaitteet, loppukäyttäjien työntekijöiden laitteet kunnossa, turvataan ne. Palataan osittain konttorille. Tätä meillä nyt mietitään. Me ei millään tavalla nyt pakoteta työntekijöitä konttorille, mutta mietitään, että miten pikkuhiljaa avataan sitä mahdollisuutta, millä edellytyksillä, miten käyttäjät voi huoletta tulla konttorille, jos siltä tuntuu. Tulee varmaan se seuraava aalto, eli joudutaan etätöitä taas lisäämään sitten, kun konttoreille on pikkuhiljaa alettu palaamaan. Ja loppujen lopuksi tuo käyrä pysyy varmaan jollain korkeammalla tasolla kuin alun perin, eli etätyö yleistyy, tekniset valmiudet paranee. Voi olla, että se riskitasokin, tietyllä riskitasokin jopa nousee, mutta se on vaan ymmärrettävä. Ja tätä meillä esimerkiksi tällä hetkellä mietitään, niin kuin taisin mainita, että mitä meidän pitää nyt tehdä, jos nyt tästä tulevaisuuteen
merkittävästi enemmän ihmiset on etätöissä. Minkälaisia uusia turvaratkaisuja ehkä joudutaan pohtimaan. Tällaista, jos on kysymyksiä, niin vastaan mielelläni. Kiitos Japi jälleen kerran. Loistava esitys ja tuossa oli paljon hyvää konkretiaa ja kiitos myös siitä, että olet jakanut tuolla median, sosiaalisen median kautta myös tätä esitystä. Tuolla on tullut joku kysymys, kommentti. Voitko mainita sen firman nimen, jonka haittaviestisimulaatiopalvelua olette käyttäneet, vai onko julkista tietoa? Kyseessä on Hoxhunt, suomalainen yritys. Okei, no se onkin varmaan useimmille jo sitten tuttu, ja sen verran sivusta tai vierestä muualta kanssa seuranneena, niin kanssa lämmin suositus. Ja muita kysymyksiä, kommentteja tuolla ei näytä olevan, ja nostan tosiaan tämän meidän esityksen loppuun vielä tiettyjä yhteenvetoasioita, ja tuossa oli todella mielenkiintoisia statistiikkatietoja, joita en ole kanssa myöskään aikaisemmin nähnyt. Kiitos Japi, ja nyt sitten meidän neljäs asiantuntijamme, siellä näyttää jo kalvopohjat lämpenevän, eli meidän neljäs ja viimeinen varsinainen esittäjä tulee nyt sitten F-Securelta ja sieltä heidän tietoturvajohtajansa, sisonsa Erkka Koivunen. Hauska nähdä Erkka, siellä on kaikki kunnossa, äänet toimii, kalvot valmiina, ei muuta kuin anna palaa, ole hyvä. Virtuaalinen lava on sinun. Kiitoksia Kimmo ja hyvää alkuiltaa minunkin puolestani täältä Herttoniemen peräkyliltä. Olen työskennellyt tässä nyt sitten kolmisen kuukautta täältä kotitoimistosta käsin. Olen ostanut työpöydät ja työtuolit ja kuitenkin käytännössä keittiön pöydän ääressähän tässä ollaan istuttu. Toimistolla olen käynyt 3 kertaa lähinnä sen takia, kun mun rummut on työpaikan kellarissa. Mennäänpäs tähän varsinaiseen asiaan, eli pyydettiin kertomaan, millä tuolla F-Securessa on näkynyt nyt sitten tämä pandemia, siihen varautuminen ja myöskin ne huolet tästä terveysuhasta, minkä totta kai tämä aiheuttaa. Ensimmäinen näkyvä havainto tietenkin oli, että isossa osassa maailmaa meidän työntekijöitä estettiin pääsemästä toimistolle lainsäädännöllisin keinoin tai ainakin vahvan viranomaissuosituksen keinoin. Tämä suomalainen malli, jossa hallitus nätisti toivoa, että josko pidättäydyttäisiin ylimääräisestä matkustelusta ja kättelemisestä, niin se on nyt tämmöinen anomalia. Monessa muussa paikassa tulee tiukkoja sakkoja ja päätyy jopa vankilaan, jos tuolla kadulla maleksii ilman asiallista syytä. Ja näin ollen meiltä nyt sitten konttorit tehokkaasti tyhjeni työntekijöistä. Tämmöinen erikoinen sivullisvaikutus tästä oli, että yhtäkkiä kadonneiden ja hajonneiden kännyköiden ja tietokoneiden määrät onkin pienentyneet. Eli kun kotosalla ollaan ja työntekijät ovat tietoisia siitä, että se on se ainoa elämänlanka muihin työntekijöihin, nyt sitten se läppäri, niin niitäpä ei sitten niin huolimattomasti enää käsitellekään. Toisaalta sitten ne harvat tapaukset, jolloin laitteita oikeasti hajoilee, niin ne on sitten aikamoisen tenkkapoon paikka, että millaista tavalla työntekijälle saadaan nyt sitten uusi korvaava laite ilman, että rikotaan mitään sääntöjä. Osa työntekijöistä joutui vähän liriin siinä mielessä, että heillä oli tämmöisiä erikoistyöasemia, monen monitorin ratkaisuja tai tarvittiin tiimille tuotettavia erillisiä valvontanäkymiä, jotka sitten helpotti elämää. Ja osa näistä tämmöisiä työnteon järjestelyitä kaivanneita on nyt sitten pikkuhiljaa päässyt ainakin täällä Suomen konttorilla palailemaan takaisin toimistolle, mutta että meillä on edelleenkin ympäri maailmaa hyvin monessa konttorissa tilanne punaisena, eli kielto mennä toimistolle on voimassa ja siellä nyt jengi odottaa kieli pitkällä, että pääsisivät kunnon työvälineiden ääreen. Totta kai meidän asiakkailla
aivan samanlainen tilanne saattaa olla, että jos meillä on toimeksianto, joka on edellyttänyt työskentelyä asiakkaan toimitiloissa, niin monet näistä toimituksista ovat sitten valitettavasti jäissä, ellei ole pystytty sitten neuvottelemaan pelisääntöjä, jolla työtä voitaisiinkin jatkaa etänä. Ja tarkoittaa yleensä sillä, että asiakas sensitiivisen tiedon käsittelyssä pitää tehdä poikkeusjärjestelyjä, ja yksipuolisestihan me ei niihin lupaa tietenkään voida antaa, eli se on aina asiakkaan luvalla toimittava. Me jouduttiin samalla tavalla kuin Japi kertoi tiedon tilanteessa, niin kyllä me jouduttiin ihan samalla tavalla VPN-kapasiteettia omassa verkossamme kasvattamaan kuin tämmöisenä sekundäärisenä pidetty yhteysmuoto meidän järjestelmiin muuttukin sitten primääriksi ja käytännössä ainoaksi. Meillä oli kyllä kuitenkin kapasiteettia siinä määrin, että lähinnä keskustelu oli sitä, että millä tavalla saadaan latenssit pidettyä järkevinä ja että pitääkö meidän lähteä ohjeistamaan nyt sitä siihen, että päivitysten lataamisen ajaksi saako olla VPN päällä vai ei. Ja tällä hetkellä on niin rajussa iskussa tuo meidän VPN, että ei tarvitse onneksi hävetä sitten sitäkään. Tietoturvanatsinahan mä oon sitten aikaisemminkin jo vaatinut, että meillä pitäisi olla jo järjestely, että oltiin me toimistoverkossa, hotellissa tai kotona, niin yhteydet menee vahvasti tunnistetun ja vahvasti todennetun ja salakirjoitetun yhteyden yli. Eli VPN mahdollistaa sitten meillä henkilökohtaiset tietoliikenneprofiilit ja vahvan todennuksen ja hyvän logittamisen. Siinä on myös semmoinen kaunis piirre, että kaikki liikenne saadaan edelleen meidän verkkomonitorointi kuristuspisteiden läpi kulkemaan. Tämän lisäksi, koska meillä on nyt sitten tämmöiset Managed Detection and Response-palvelut käytössä näissä meidän päätelaitteissa, niin koen, että me ei olla ainakaan tämän kotityöskentelyn takia menetetty näkyvyyttä siihen, että minkälaisia tietoturvaongelmia käyttäjämme nyt sitten kohtaavat. Tämä MFA, eli monivaiheinen tunnistus, meillä on ollut käytössä jo pidemmänkin aikaa, ja täytyy sanoa, että olisi äitiä tullut ikävä ilman sitä. Meillä on ollut paljon parranpärinää siitä, että mitkä näistä videokonferenssijärjestelmistä nyt sitten olisi riittävän hyviä ominaisuuksiltaan, mitkä niistä on turvallisia, ja fakta on kuitenkin joka tapauksessa ollut, että riippumatta siitä, että mikä me yrityksenä valitaan nyt sitten preferoiduksi ja itse tuotetuksi videokonferenssijärjestelmäksi, niin kyllähän meidän asiakkaat ja ulkoiset kumppanit sitten tekevät päätöksensä itse. Ja loppupelissä meidän käyttäjillä on nyt sitten 9 hyvää ja 10 kaunista klienttia asennettuna tuonne kännyköihinsä ja tietokoneisiinsa. Me ollaan nyt lähinnä tyydytty ohjeistamaan meidän käyttäjiä siihen, että niitä videokonferenssisovelluksia ei asenneta ruuttikäyttäjänä. Mielellään ajetaan ne selaimessa, jos vaan millään tavalla on mahdollista, ja disabloidaan sitten plugarit ja muut, jos niitä sitten ei enää toista tarvita. Samalla tavalla me ollaan myös kannustettu siihen, että silloin kun meidän omia tietoja käsitellään, niin ensisijainen alusta on silloin F-Securen oma Teams-ympäristö, koska silloin me pystytään takaamaan, että asetukset on kohdallaan ja me tiedämme, kuka sinne on kytkeytynyt ja ongelmatilanteessa pystytään lokeja myös selvittämään. Et olemme niin kuin moni muu firma tämmöisessä hybridimallissa, jossa meillä on pilvinatiivia elämää ja tämmöistä zero trust designia, ja siltikin meillä on tarvetta käyttää VPN-ratkaisuja, jolla me sitten kootusti kerätään tuolta maailman turulta ja toreilta meidän käyttäjät keskitettyihin paikkoihin, joista me voidaan sitten annostella heille liikennettä ja näkyvyyttä sekä internettiin että sisäisiin palveluihin. En usko, että ollaan tässä mielessä mitenkään erikoinen, mutta tämmöistä puritanismia ollaan pyritty itse välttämään ainakin, vaikka mainostekstejä lukiessa tuolla moni sitten toista väittää. Tämän pandemiatilanteen vakavuuden meille valjettua me käynnistettiin meidän disaster recovery-suunnitelmien, eli liiketoiminnan jatkuvuussuunnitelmien ja ennen kaikkea toipumissuunnitelmien päivittäminen. Meidän liiketoiminnan johtoryhmä velvoitti, että kaikki ilman mitään poikkeuksia, joka ikinen
tiimi, joka ikinen liiketoiminnan osasto päivittää nämä suunnitelmansa. Ja mun tiimi toimi siinä tämmöisenä laadunvarmistajana ja me palautettiin säälimättä uuteen valmisteluun jokainen semmoinen suunnitelma, joka ei huomioinut ihmisiin, avainhenkilöihin ja ihmisten mahdollisiin sairauspoissaoloihin liittyviä ulottuvuuksia. Eli jos siellä oli sitten lähdetty neuvomaan, että kuinka Amazonin liipastaa uusia instansseja tai kuinka Linux asennetaan normaalisti, niin sepä ei kuulostanut ihan vielä tarpeelliselta ohjelta, vaan meidän piti huomioida tämä ihmisulottuvuus. Jos meillä avainhenkilöitä sairastuu tai joutuu toipumisen takia pitkäksi aikaa pois pelistä, niin meidän täytyy sitten ymmärtää, että kuinka kriittisessä roolissa he on ja ehdimmekö me nyt ryhtyä jo heille varahenkilöitä sitten kouluttamaan. Samoin mun tiimillä on hyvää sisäpiiritietoa siitä, että mistä löytyy sitä varjo-IT:tä ja mistä löytyy niitä semmoisia avainhenkilöriippuvuuksia, joita ei ole haluttu ääneen lausua. Ja nämä on myös samalla tavalla palautettu uuteen valmisteluun. Että tämä on tehnyt ihmeitä meidän dokumentoinnin tasolle liiketoiminnan jatkuvuuden näkökulmasta. Me ollaan selvitty ilman mainittavia sairastapauksia, mutta totta kai tässä pelätään, että minkälaisena se toinen aalto sitten aikanaan tulee. Ja koputetaan sitten tätä muovipöytää täällä, että näinkö sitä tuleekaan. Ihmisiä on yritetty tietenkin jymäyttää. Tuossa Japi kertoo, että he eivät ole tämmöisen koronateemaisen huijauskampanjoinnin määrässä nähneet mitään erityistä kasvua. Meillä on nyt semmoista havaintoa, että kyllä näitä huijauksia on ja kaikkein hauskin tapaus tässä vähän aikaa sitten oli, että meidän toimitusjohtajalle yritettiin lähettää fake CEO-tyyppinen huijausviesti. Eli toimitusjohtajalta toimitusjohtajalle lähetettiin huijausviesti ja siellä sitten ihmeteltiin, että mitä yrittivät. Siellä oli ilmeisesti pieni skripti, lähetysskriptivirhe ollut huijareilla, mutta että ihmisiähän nekin on. Tämä heitäkin sääliä tässä yhteydessä. Tämän tilanteen johdosta tietohallinto on joutunut tekemään huomattavan paljon muokkauksia taustajärjestelmiin, kun verkkokapasiteettia on lisätty, me ollaan tehty reititysmuutoksia, VPN ja uusia nodeja on pystytetty, niin kuin todettu. Se on tarkoittanut sitten myrskyä muutoshallintatiketteissä ja joissakin tilanteissa aina kun verkkoon tehdään muutoksia, niin kappas vaan whitelistit ja muut menee sitten sekaisin joko meillä tai sitten ulkoisilla kumppaneilla. Aina kun näitä trouble-tikettejä tai pikavauhtia tehtäviä muutoksia ollaan tuonne verkkoon tai järjestelmiin ajettu, me ollaan vaadittu, että niihin lätkästään tagi Corona Exceptions, joka mahdollistaa sen, että me voidaan sitten trackata ensinnäkin, että kuinka paljon näitä poikkeamia tulee, minkä tyyppisiä ne on ne poikkeamat. Jos niihin liittyen tulee sitten ongelmia, vikoja, tietoturvaloukkauksia, juurisyyn selvittäminen on paljon helpompaa. Ja ennen kaikkea näistä ei tule semmoista folklorea, että kahden vuoden päästäkin vielä ihmetellään, että minkähän takia tämmöinen asetus on jäänyt päälle. Että me päästään nyt sitten näitä flaggeja seuraamalla sitten tekemään uudelleen arviointia ja jahka tässä nyt sitten pahimman alta pois. Tätä suosittelen lämpimästi kaikille. Tämä huomioi sen, että joskus pitää mennä vauhdilla eteenpäin, mutta tämä myöskin muistuttaa, että kyllä se pomo on aina pomollakin ja reviisorien pitää päästä näkemään ja ymmärtämään tehtyjen muutoksien näitä juurisyitä. Ja joskus se juurisyy voi olla hyvinkin ohut ja litteet, että sillä ei suurempaa ymmärrystä ja viisautta välttämättä siinä muutoksessa ollutkaan. Meidän käyttäjät on ollut hirveän aktiivisia ehdottamaan uusia työkaluja, uusia työskentelytapoja. Meillä olisi varmaan kymmenkunta konferenssisovellusta ja webinaarisovellusta ajossa meidän firmassa nyt, jos kaikki toiveet olisi mennyt läpi. Mutta erityisen tyytyväinen olen ollut siihen, että me ollaan pystytty tappamaan näiden ehdotusten puitteissa myös joitakin vanhoja järjestelmiä, joille ei nyt yhtäkkiä tässä muuttuneessa tilanteessa ei löytynytkään sellaista omistajaa, joka olisi halunnut investoida rahaa, aikaa ja varsinkaan mielipahaa niiden
mukauttamiseen tähän uuteen tilanteeseen. Ja sen lisäksi me ollaan sitten pystytty kauniilla tavalla nopeuttamaan niitä semmoisia Iisakin kirkko IT-projekteja, jotka yhtäkkiä löysikin tämmöisen merkittävän olemassaolon tarkoituksen. Ja niin kuin todettiin, kaikkien turvallisuutta ei kattavasti pysty ennalta ikinä tietämään, niin senpä tekee näitä Corona Exception Stageja tuonne ollaan lätkitty. Japi omassa puheenvuorossaan huomautti, että kun kerran työkalut, mitä työnantaja tarjoaa, niin ne on työnantajan täydellisessä kontrollissa, niin sitten ollaan todettu, että mitäpä me nyt sitten vaivattaisiin päätä kotikäyttäjien reititinten asetusten säätämisessä. Me otettiin pikkusen erilainen linja totta kai, johtuen siitä, että kun me tuotamme nyt sitten näitä tämmöisiä tietoturvaratkaisuja, me ollaan kannustettu ihmisiä asentelemaan nyt sitten meidän virustorjuntaohjelmistoja ja Freedom VPN ja muita tämmöisiä kääkylöitä paitsi omiin kotikoneisiin, niin myös sitten ihan läheisten koneisiin ja verkkojen suojaksi. Muun muassa tuo Sense-tölkki, mikä tuossa kuvassa näkyy, on havaittu hyödylliseksi. Ihan vain sen takia, että onpahan sitten vähemmän ylläreitä ja tämmöinen keskimääräinen kuluttajareititin, mikä tuolla kotiliittymän takana on, niin ne yleensä on hyvinkin reikäisiä ja helposti korkattavia ja niiden antamat DNS-tiedot esimerkiksi ei välttämättä pidä paikkaansa. Tämän poikkeustilanteen osalta meillä on samalla tavalla käynnissä keskustelu siitä, että miltähän maailma näyttää tämän pandemian varautumisen jälkeen. Me tullaan jatkossa olemaan huomattavasti tolerantimpia sellaisille toiveille, että ihmiset haluaa työskennellä kotonsa käsin ja asua kenties suurten metropolien, vaikkapa nyt suomalaisittain Oulun ja Helsingin ulkopuolella. Me ollaan nyt sitten opittu, että kyllä tässä pystytään ihmisenä kohtaamaan toisiamme, vaikka sitten välissä olisikin verkko. Tietohallinnolle tämä on aiheuttanut tämmöisen positiivisen boostin, että nyt kun yhtäkkiä kaikki on ruvennut kiinnostamaan, että miten läppärit toimii, miten SharePoint toimii, millä tuolla konferenssit ohjelmat toimii ja milloin lopultakin Teamsissa saa esimerkiksi nostaa käpälää, niin tietohallinnon tiedotteita on ruvettu lukemaan ja kyllä tähän on tietohallintoa kummasti ruvennut kiinnostamaan että tiedotteiden sisältö ja laatukin aivan eri tavalla. Että lähtökohtaisesti kuitenkin mä koen, että tietoturvan näkökulmasta meillä ei ole ollut hädän päivää tämän pandemian aikana. Meidän todellinen huoli on siinä, että tämähän on siis kuitenkin terveysuhka ja meille tärkeä resurssi, eli meidän työntekijät ja meidän asiakkaiden hyvinvointihan tässä nyt sitten päällimmäisenä on. Ja mitä tahansa käsiä läpsyttelemme ja vaikka mitä tuotteita markkinoille puskemme, niin ne ei nyt sitten tämmöistä kansanterveydellistä uhkaa pysty ratkaisemaan. Ja viimeisenä mä haluankin muistuttaa, että tämä on mulle kirkastanut henkilökohtaisesti taas sitä, että ei mun duunina ole tehdä tietoturvallisuutta tai minä kuvittelen johtavani tietoturvallisuutta, vaan mun tehtävänä on varmistaa, että meidän liiketoiminta pystyy työskentelemään ja toimimaan turvallisesti olosuhteista huolimatta. Mä olisin, Kimmo, valmis tämän esitykseni kanssa. Voidaan siirtyä kysymyksiin ja yhteenvetoihin. Kiitos. Kiitos, Erkka. Tämä oli jälleen kerran mielenkiintoinen esitys ja näkökulma, että me ollaan nyt saatu todella, niin kuin tarkoitus oli, niin eri puolilta valotettua sitä, että mikä on muuttunut. Ja kyllähän näissä tiettyjä yhteisiä asioita monessakin mielessä löytyi. Mutta tuolla on tullut kysymys ja itse asiassa siellä on jo osin vastattukin, mutta laitetaan myös Erkalle sama kysymys, että onko yrityspalomuurin merkitys vähentynyt? Esimerkiksi jos organisaatiossa käytetään O365 kotoa niin, että liikenne ei kulje VPN ja yrityspalomuurin kautta. On siis aivan merkittävästi tämmöiset tiettyyn fyysiseen access-verkkoon liitettävät kuristus- ja keskityspisteet tai keskittämispisteet on nyt sitten niin kuin vähämerkityksellisempiä nykyisin. Onhan ne sinne jo aikaisemminkin ollut palomuurilla tekemistä, kun suurin osa välitettävästä liikenteestä on
päästä päähän salattua tai ainakin juuri sillä välillä salattua, mitä se yrittää tämä palomuuri monitoroida. Mä väitän, että juuri tästä syystä on erityisen tärkeää, että siellä päätelaitteilla on paitsi sitten noi virustorjunnat päällä, niin myös tämmöisen detection and response capabilityt, eli edistyneimmät telemetrian tiedonkeruujärjestelmät ja jopa kyky antaa ensivastetta havaittuihin tietoturvapoikkeamiin. Et jos on oman tietoturva monitorointikyvykkyytensä rakentanut sen olettamuksen varaan, että oman toimipisteen lähiverkkoon kytkeydytään ja sen oman gatewayn läpi ammutaan liikenne maailmalle, niin se siitä lähti ilmat pois tästä olettamuksesta juuri sillä hetkellä, kun käyttäjät siirtyivät kotiin ja pakon edessä todennäköisesti jouduttiin antamaan VPN:ään tämmöinen split tunneling moodi päällä, jossa osa liikenteestä sitten meneekin sen yrityksen hallinnoiman verkon ohi suoraan pilvipalvelun tarjoajalla. Juuri niin. Miten sitten miten teillä joko omassa toiminnassa tai sitten asiakkaiden näkökulmasta niin on näyttäytynyt ja muuttunut näiden erilaisten pikaviestintäsovellusten hyödyntäminen ja käyttäminen tyyliin, vaikkapa nyt WhatsApp ja kumppanit? No siis me tietenkin aina kannustetaan ensisijaisena välineenä käyttämään meidän Teams-alustaa, koska se on se, missä me voidaan sitten taata niin kuin niiden viesti arkistojen tämä retentioaika, eli jos tarvitaan heittää aineisto roskiin sopivan ajan päästä, niin me voidaan tehdä se palveluna, jos niitä pitää pitkäaikaissäilö, niin me voidaan sekin tarjota. Ja jos niitä pitää monitoroida vaikkapa sitten ihan jo tietoturvaongelmien vuoksi, niin mepä päästään siihen viestiliikenteeseen silläkin tavalla käsiksi. Eli WhatsAppit ja muut tällaiset palvelut, voi niille varmaan joku paikkansa on. Me ollaan firmana päädytty siihen, että jos täytyy nyt sitten tämmöistä kolmannen osapuolen palvelua käyttää, niin ehkäpä se kannattaa aloittaa sitten Signalista ja tämmöisistä muista, joissa niin se tietoturva on ollut suunnittelua ohjaava tekijä. WhatsAppissa on aina se ongelma, että siellä kuitenkin vähintään semmoista shadow profilea sitten menee Facebookin haltuun. Että se olisi aika monen näätä temppu sitten velvoittaa kollega asentamaan WhatsApp puhelimelleen sen takia, että hän nyt sitten pääsee tekemään työhön liittyviä asioita, jos tähän mennessä käyttäjä tai henkilö olisi pystynyt välttymään Facebookin Dragnetiltä. Tämä oli ihan hyvä kommentti tuohon liittyen, että jos on pystynyt välttymään ja nimenomaan ehkä tämän niin kuin Signaalin osalta, eli ne, jotka eivät ole tutustuneet tähän Signal Appsiin, niin suosittelen ensin googlettamaan ja lukemaan, mitä siitä kerrotaan. Ja tuossa muutama vuosi sitten, kun itse yritin ottaa sitä käyttöön, niin verkostoni eivät oikein olleet siitä kauhean innostuneita, kun se on taas näitä tietoturvapuolen hössytyksiä, mutta kyllä nyt, kun olen uudelleen ottanut sitä käyttöön, niin aika montakin verkostoa olen nyt saanut siirrettyä sinne, koska on ymmärretty se, että mitä se tietoturva nykypäivänä tarkoittaa. Kiitos. Meillä ei ollut tähän muita kysymyksiä mielestäni tähän kohtaan. Ja nyt sitten olemme aika hyvin aikataulussa, mutta otan tähän loppuun vielä tietyn yhteenvedon siitä, että mitä tässä on viimeisen parin tunnin aikana läpikäyty. Lähdimme liikkeelle Jarno Limnellin osalta, miksi etätyöstä on tullut nyt niin tärkeää, mitä siinä on huomioitavaa. Ja nyt kun saatte nämä materiaalit, niin suosittelen erityisesti tutustumaan noihin Jarnon linkkeihin muutamaan julkaisuun. Siellä muun muassa World Economic Forumin Cybersecurity Leadership Principles COVID-19 pandemian aikana on varsin mielenkiintoinen luettavaa. Toki muutkin hänen esille nostamat, mutta nimenomaan toi on varsin tuore ajankohtainen julkaisu. Ja kyllä nyt nimenomaan etätyöhän on tärkeä sen takia, että sen avulla tämä meidän yhteiskunta pyörii. Ja pyörii nyt tänään esillä olleiden tutkimusten mukaan. Lähestulkoon jokaisella esittäjällä oli erilaisia tutkimuksia siitä, että miten tämä on sujunut, niin yhdessäkään ei ollut pääpaino, että asiat olisi menossa väärään suuntaan tai huonompaan suuntaan, vaan päinvastoin hyvin positiivisesti tätä tilannetta oli havainnoitu.
Ja tuolla ehkä vielä Jarnon esityksestä voisi nostaa esille tämän nimenomaan apatian uhkan. Me ollaan nyt osa ajaa lähes 3 kuukautta oltu enemmän tai vähemmän eristyksissä. Ja nyt sitten onneksi meillä on tulossa kesälomat. Nyt sitten hieman ehkä lievemmät olosuhteet toimia, työskennellä, viettää vapaa-aikaa. Mutta kyllä se sieltä, niin kuin alustuksessa sanoin, niin syksy ja talvi tulee ja toivottavasti tämä ei ole tämmöinen Game of Thrones-tyyppinen Game of Corona, Winter is Coming-viesti lainkaan. Sitten laittakaa niitä kysymyksiä vielä sinne, niin me otetaan lopuksi vielä, jos tässä tulee muita kysymyksiä, niin esille. Ja kyllä tuossa tavallaan tämän työn muuttumisesta voisi sanoa, että ei ehkä puhuta jatkossa etätyöstä tai niin kuin tuossa Marko otti esille paikasta riippumattomasta työstä, vaan yleensä uudenlaisesta työnteon tavasta ja mallista. Se on varmaan yksi niitä uusia normaaleja, joita meillä tässä on sitten tulossa. Ja vastaavasti tuolla Markon esityksessä, niin hän just valotti hyvin sitä tilannetta, että jos tämä on ollut digiloikka monelle organisaatiolle ja käyttäjälle siirtyä enemmän digitaalisiin palveluihin, niin tämä on ollut vastaavanlainen menestys myös sitten erilaisille verkkorikollisille. Tämä hyökkäyspinta-ala on kasvanut valtavasti ja voisi sanoa, että se tulee jossain vaiheessa todennäköisesti näkymään tämmöisenä koronakyberlaskuna, olen käyttänyt tämmöistä termiä, eli onnistuneina hyökkäyksinä, jossa nyt sitten eri toimijat valtaavat asemiaan organisaatioiden verkoista, päätelaitteista, ties mistä, kenties jäävät odottamaan sitä, että kun koittaa taas se rauhallisempi aika ja tiukennetaan näitä prosesseja ja vaatimuksia tiukemmalle tasolle, niin siellä on nyt sitten hyvä leiriytyä odottamaan sitten sopivaa tilaisuutta iskeä ja hyökätään. Samoin Markon esityksestä jäi hyvin mieleen tämä 5 litraa päivittäistä kahvia, niin se ei ole ehkä niin kuin semmoinen hyvä suositus, että vähemmälläkin tulee monesti toimeen. Ja hänen viimeinen kalvansa liittyy tähän yhteiskuntavastuuseen liittyen siihen, että kun on jotain rikollista toimintaa tai epäilystä, niin siitä tulee pitää ilmoittaa. Ja tämän iltaisen esityksen emme saaneet tai mahtunut enää kyberturvallisuuskeskuksen esitystä, tulemme myöhemmin hyödyntämään heitä, mutta muistakaa ilmoittaa myös heille, koska he kokoaa samalla tavalla tämmöistä kokonaiskuvaa siitä, mitä meillä tapahtuu. Eli jos kun ilmoittaa poliisille, samalla kannattaa ilmoittaa kyberturvallisuuskeskukseen ja kyberturvallisuuskeskuksen ehkä vielä matalemmalla kynnyksellä, jotta he pystyvät myös kanssa tekemään tätä niin kuin selvitystä, mitä meillä on verkossa palveluissa tapahtumassa. No sitten sen jälkeen tuolla Japin esityksessä oli paljon mielenkiintoisia tuloksia erilaisista heidän organisaation omista kyselyistä suomalaisien toimintaan toimijoille, henkilöstölle tehdystä kyselystä ja niiden viesti oli hyvin positiivinen, näyttää hyvältä ja tuossa laitonkin Twitterin jo viestiä siitä, että hänellä on kyllä niin kuin erinomainen tapa ja esimerkki näyttää juuri sitä, että miten tämmöisellä niin kuin rauhoittelulla, tietyllä lailla positiivisen turvallisuuden johtamisen avulla pystytään henkilöstöä pitämään siellä niin kuin rauhassa ja tuntemaan olonsa turvallisena. Tuossa esityksessä oli monia hyviä pointteja, joita kannattaa sieltä siihen omaan toimintaan nostaa. Ja varsinkin nämä kalvot, joissa kanssa nostettiin esille tämä niin kuin tuottavuus ja motivaatio, niin nekin kaikki kääntyi positiivisuuden puolelle. Eli kyllähän nyt organisaatioiden johdossa näitä tullaan varmasti katsomaan, mihinkä toimenpiteisiin näiden perusteella tulee sitten ryhtyä. Samoin tuolla nousi esille tähän simulaatioihin liittyvät asiat, eli miten nyt sitten tietoturvaa voidaan testata ja henkilöstön toimintaa, niin tähän on näitä erilaisia pelillistämiseen liittyviä menetelmiä olemassa ja niitä tietysti kannattaa käyttää. Ja sitten meillä viimeisenä oli meidän tietoturvanapsimme, niin kuin Erkka itseään halusi näin kutsuttavaan. Ja tuossa niin kuin aika hyvin nousi esille just tämä kulttuuri, että miten pitää huolehtia vahvasti niin tunnistamisesta, salaamisesta, tietoliikenteestä. Toisaalta heidän toimialansa on toimiala, jossa ei ole varaa menettää luottamusta. No, voi kysyä, mikä on semmoinen toimiala nykypäivänä, mutta erityisesti heidän toimialansa.
nimenomaan, että vahvasti toteutetaan näitä asioita. Ja kyllä heillä, niin kuin edeltävilläkin puhujilla, esille nousi juuri se, että kyllähän tämä oli herätys liiketoiminnalle erilaisten jatkuvuusvalmius- varautumissuunnitelmien ajantasaistamiseen, päivittämiseen. Ja toi oli myös mielenkiintoinen tieto, että tämän avulla oli pystytty sitten ajamaan joitakin vanhoja järjestelmiä alas, kun eipä niillä nyt tämmöisessä tilanteessa ole käyttöä ja ei ehkä siinä kuuluisessa uudessakaan normaalissa. Ja toisaalta niin on pystytty myös sitten koronan avulla tiettyjä projekteja ja hankkeita vastaavalla tavalla vauhdittamaan. Ja samoin hänen viimeinen tiivistyskalvonsa juuri siitä, että mikä hänen tehtävänsä on, niin hänen tehtävänsä on nimenomaan mahdollistaa heidän organisaationsa liiketoiminnan jatkuvuus, niin kuin oikeastaan meidän kaikkien tällä alalla toimivien. Meillä taisi olla siellä vielä joku kysymys esitetty, ja saadaanko me sieltä meidän toisesta studiosta vaikka kysyttyä tämä toinen kysymys, niin minun ei tarvitse tätä esitystä täällä keskeyttää. Voin yrittää itsekin sitä. Hetkinen, viittaatko tähän Zoom ja Keybase? Ilmeisesti joo, kyllä. No niin. Klikkaan vielä tuota Publish-nappulaa. No niin. Eli näkyy olevan minulle esitetty kysymys, että mulla on varmaan käynyt selväksi, että mä en nyt ihan ensimmäisenä ole aina tykännyt tästä Zoomista ja heidän valitusta tietoturvallisuuslinjasta ja heidän niin kuin osoitetusta niin kuin halveksunnasta nyt käyttäjän tietoturvallisuutta ja itsemääräämisoikeutta kohtaan. Ja nyt sitten firma meni ja osti Keybasen. Mä koen, että niin kuin on loistavaa, jos tämmöiselle tietoturvallisuusteknologialle löytyy vakavarainen tai ainakin hyvissä varoissa tällä hetkellä oleva omistaja, joka on kiinnostunut hyödyntämään sitä nyt sitten jonkun arkisen käytännön ongelman ratkaisemiseen. Ja Zoom on nyt sitten ei pelkästään minun, vaan aika monen muunkin vihdeissä ollut heidän huonojen tietoturvakäytäntöjensä johdosta. Ja he on aitoja katumusharjoituksia tehnyt ja odotan, että lähitulevaisuudessa heidän tietoturvallisuutensa on varmasti tasoltaan paljon parempi kuin monella kilpailijalla. Että nyt sitten koen, että täytyy antaa heille mahdollisuus näyttää kyntensä ja myöskin sitten osoittaa olevansa tosissaan turvallisuuden näkökulmasta. Kiitos. Tämä oli, voi sanoa, että kaiken kattava vastaus tähän kysymykseen. Meillä on vielä kolme lyhyttä kalvoa, jotka tässä pyöräytään. Ensimmäinen tämän päivän oppi on tämä kuuluisa muista aina laulu, älkää peliäkö, en aio yrittäkään edes laulaa sitä, ollaan valppaana. Ja sitten vielä nimenomaan niille, jotka eivät alusta saakka olleet, niin jos ette ole vielä Tietoturva ry:n jäseniä, itse asiassa tätä on ollut seuraamassa kahdenlaisia seuraajia, niitä, jotka ovat jo Tietoturva ry:n jäseniä ja niitä, jotka toivottavasti tulevat olemaan. Eli tulemme tarjoamaan hyviä, mielenkiintoisia etuja, mahdollisuuksia verkostoitua, oppia lisää, kehittää omaa ja sitä kautta myös oman organisaationne tietoturvallisuuteen liittyviä asioita. Ja tosiaan syksylle haemme uudenlaisia ideoita tarjota jäsenistöllemme tilaisuuksia, muita asioita ja tulette kaikki saamaan, myös ne, jotka eivät ole vielä meidän jäseniä, meiltä palautekyselyyn, jossa voi myös näitä ajatuksia meille esittää. Ja tuossa kun ei kysytty noilta esittäjiltä, että mitä kaikkea te olette nyt sitten saaneet tämän valtavasti lisääntyneen vapaa-ajan kulumaan, kun ei mene työmatkoihin ja muuhun vastaavaan määrään aikaa, niin tietysti vastaus on monella se, että töiden hoitamiseen se tuntuu olevan kanssa yksi vähän valitettava trendi. Osalla, jotka tekee paljon töitä, niin on tehty vieläkin enemmän. Itse olen pelannut tänä keväänä enemmän tätä Scrabble-sanapeliä kuin koskaan aikaisemmin. Tämän suomenkielisen version sijaan on nyt sitten siirtynyt puolitoista kuukautta sitten englanninkieliseen ja se on ollut hyvin mielenkiintoinen tapa edistää englanninkielen sananvarastoa. Meillä on kello live-ajassa 19.10. Arvasin, että jonkin verran mennään yliajalle.
esitykset olivat sen verran mielenkiintoisia. Toivottavasti olette pysyneet ja statistiikan mukaan aika hyvin olettekin pysyneet tänne loppuun saakka mukana. Kiitos kaikille. Otetaan vielä tuo viimeinen kalvo kaikille esiintyjille, tilaisuutta seuranneille. Turvallista alkavaa kesää ja tosiaan laitamme teille palautekyselyn. Olkaa vielä aktiivisia ja vastatkaa siihen. Antakaa meille palautetta, miten meidän kannattaa tätä toimintaamme kehittää. Kiitos. Kiitos minunkin puolestani.